yhteislaitoksiin. Ja tosiaan tämä kaasujuttua tässä on nyt niin kuin se parikymmentä vuotta ja Venetipolissa 13 vuotta. Ja tuota, kyllähän sitä on mietitty, että mikä biokaasun tulevaisuus sitten on, mutta nyt oikeastaan niin kuin viimeiset muutamat vuodet on niin kuin tuon uskoa tähän biokaasun tuotantopuolelle ja tänä aamuna tosiaan tuossa Iisalmen puolessa tilalla kävin, siellä on biokaasusuunnitelmia ja siinä turinoittiin ja vähän tuli eetterinkin sitten tuota, materiaalia info siitä, niin tuota, kyllä tässä nyt niin kuin näyttää sitä biokaasukuvio etenee ja tuota, tuossa käydään sitten tässä esittelyssä alustuksessa sitten myös vähän tämmöistä niin kuin kansallista näkökulmaa, kannustimia, että mihin suuntaan biokaasu on menossa, mutta kyllä nyt niin kuin, biokaasu oikeastaan, niin kuin, jos poliittista näkökulmaa kahtoo, puoluekannasta riippumatta, niin tahtotila on edistää. Samoin myös tuolla niin kuin virkamieskoneistossa niin on tahtotila löytää ratkaisuja biokaasun tuotannon edistämiseen. Ja tuota, Suomessa on jo biokaasulaitoksia nyt tosiaan tullut erityyppisiä tilakokoluokan juttuja. Tämmöisiä muutamia tämmöisiä yhteislaitoksia sitten isompiakin, että tavallaan niin kuin kokemuksia on tullut sitten, niin se antaa pohjaa ja uskovia eteenpäin, että tässä tietysti tullaan sitten käymään läpi noita havaintoja, että ehkä oleellisia juttuja sitten on tämä, mikä tässäkin projektissa on tavoitteena ollut tarkastella tätä keskitettyä ja maatilojen yhteislaitosta, missä biometaanin tuotanto on, niin tullaan tietysti markkinanäkökulmaan sitten. Tässä tuota niin, tosiaan sisältö, niin käyn tuota, tämä, mikä meillä on ollut vastuualueena, tämä biokaasun tuotanto tässä tuota niin, projektissa, eli tämän tuota, yhteenvetto tästä tuotantopään selvityksestä ja sitten siihen loppupäässä sitten näitä aluetalousnäkökulmia. Ja sitten käydään lyhyesti läpi tuo biokaasun tuotantopuolen tuki- ja kannustinmekanismit tilanne tällä hetkellä. Sitten käydään tuommoinen katsaus vähän siitä, että minkä tyyppisiä laitoksia on sitten Suomessa ja tuota niin laitoin tuohon niin kuin lantojen käsittelyssä, se on ollut tavallaan se pääpainopiste, että Pohjois-Savossa tässä hankkeen tarkastelualueella niin nehän ne tavallaan sen perus syötekuorman sitten rakentaa. Erilaisia laitosratkaisuja myös maatilakokoluokasta katsotaan sitten läpi, niin tuota, tämmöinen olisi tuo esitys. No tässä biokaasun tuotannon hyödyt varmasti monelle teistä tuttuja juttuja, ja eli tässä tulee myös sitten, niin kuin on se sitten tilakokoluokka, mutta sitten myös yhteislaitoskokonaisuus, niin lähinnähän siellä tulee tietysti tämä tilakokoluokassa tuo energiaomavaraisuus, sitähän voi miettiä myös niin kuin alueen tämmöistä niin kuin energiaomavaraisuusnäkökulmaa, niin kuin aluetalouden näkökulmasta, sitten siellä tullaan niin kuin maatilatasolla energian hankintasäästöt, voi poikia uusia tulonlähteitä maatiloille. Toki sitten siellä niin kuin tuki-instrumentit, siellä eri reunaehdot, että maatila-investointituella sitten tuetaan sitä, mikä on tuotannon käyttö, niin nämä tietysti pitää huomioon. Ja ravinteiden kierrätys, ostolannoitteet, säästöt on tietysti myös keskiössä. Tänä aamunakin tilalla käytiin ja keskusteltiin sitä, että hajuhaitat vähenee lannan käsittelyssä. No sitten tuossa oikealla puolella näkyy noita hyötyjä, niin nyt on tietysti noussut vahvasti esille tavallaan tuo ilmastonäkökulma, eli kun otetaan metaani oikealla tavalla prosessi hoidetaan, niin metaani talteen ja poltetaan, niin se muuttuu hiilidioksidiksi, eli metaanihan on monin kerran vahvempi kasvihuonekaasupäästö kuin tuota hiilidioksidin. Tämä näkökulma nyt tavallaan tässä niin kuin hiilikeskustelussa ja ilmastokeskustelussa on sitten nyt niin kuin vahvistunut, eli biokaasuinvestointi on energiainvestointi, mutta myös vahvasti tämmöinen ympäristö ja nyt nykytermeen myös ilmastoinvestointi. No fossiilisten polttoaineiden korvaaminen nyt tässä tarkastelussa on tosiaan tämmöistä yhteislaitokset ja biometaanin tuotanto ajoneuvoihin on keskiössä, niin tietysti korvataan fossiilisia polttoaineita ja tietysti tuossa tullut se aluetalousnäkökulma sitten, että se raha jää pyörimään alueelle ja ei makseta sitten alueen ja sitten Suomen rajojen ulkopuolelle fossiilista polttoaineista, niin sehän on tietysti yksi niin kuin keskeinen juttu. Ja tuossa tuo vaikutus aluetalouteen on sitten näillä investoinneilla niin tuota, olemassa. Tässä niin kuin keskeisiä hyötyjä. No sitten tämän tuotantoselvityksen lähtökohta, mikä tässä meillä Enitec-poliksessa on ollut, niin tuota, tässä maakunnassa on ollut tuota, niin,
kierrehanke ja tuota niin, niin, niin siinä on ollut tuota Navitas-kehitys ja Pohjois-Suomen ProAgria vienyt tuota maatalouspuolta eteenpäin ja meillä tosiaan ProAgria Pohjois-Savo ja Paavilas ja Juhani on ollut tässä tuota meidän tuotantopääselvityksen niin yhteistyökumppanina ja tosiaan tuossa tuo kierrehanke on nuina vuosina niin kuin näkyy 16-19 ollut, niin tässä tarkastelussa ei ole sitten niin nämä alueet ollut, että siellä on jo tarkasteluja tehty. Et itse asiassa tämän viikon, oliko maanantain Savon Sanomissa, oli juttua sitten tästä kierreprojektista ja siitä viestiä, että sielläkin niin kuin kuviot on etenemässä. Että biokaasu on nyt ollut ihan hyvin maakunnassa esillä medioissa. Toinen niin kuin lähtökohta, että tosiaan niin kuin aluekohtaisia laitoksia on tarkasteltu, eli puhutaan syötemääristä 35 000 tonnia maksimissaan syötteitä, eli ollaan niin kuin alle YVA-raja, eli ympäristövaikutusten arvioinnin rajan. Ja näitä niin kuin syötekeskittymiä on sitten etitty, että mistä niin kuin on tunnistettu sellaisia alueita, missä on sitten löytyy ne massat, että nehän vuosittain voi vaihella sitten ne massojen toimittajat, mutta missä on tavallaan sitä potentiaalia, niin näitä kohteita on sitten tunnistettu ja tarkasteltu. Ja biometanin tuotanto, eli nimenomaan se ajoneuvokaasun tuotanto, tässä meillä on ollut tämä tuotantopään tarkastelu, ja sitten kuullaan tuossa seuraavassa esityksessä Vekan puolelta sitten tämä markkinapääty, eli just, että jos on tuotantoa, niin jotta se energia saadaan sitten myytyä, niin totta kai se markkina pitää sitten olla. Ja tilatason ratkaisut ei ole tässä meillä ollut tarkastelussa mukana, mutta tokihan ne voi sitten lähteä tilatason juttujakin liikkeelle, niin kuin esimerkkinä tämän aamun tilakäynti, missä kävi, niin se etenee niin kuin tilakokoluokan kautta. No sitten niin kuin havaintoja niin kuin syötteistä, niin kyllähän se nimenomaan näin on, että niin kuin lantajakkeet muodostaa sen pääsyöte niin kuin tai pääsyötteet sitten semmoisia selviä niin kuin keskittymiä niin kuin tarkastelualueella niin tuolla Suonijoen seutu sitten Varaslat, eli että ollaan tuolla Pielavesi-Kiuruvesi rajamaastossa, sitten Sukevan seutu tuossa Vitostien varrella, niin semmoisia selviä niin kuin massakeskittymiä, missä tuo tonnimäärä täyttyy. Yhdyskuntalietteet oli tässä tarkastelussa mukana, eli se, että voisi ottaa niin kuin, tai otettiin huomioon, ja nyt tuossa tietysti pitää huomioida sitten, että yhdyskuntalietteet vaatii aina sitten niin kuin vähän raskaampaa, tai se pitää käsittelyssä huomioon, eli jos on yhdyskuntalietteitä mukana, niin sitten sille jakkeelle ei esimerkiksi saada luomustatusta, ja se pitää huomioida siinä kokonaiskäsittelyketjussa, niin se vaatii tietysti vähän enemmän investointia, mutta täällä niin kuin selvästi on löytynyt mielenkiintoa tämmöisiin alueelliseen käsittelyyn paikallisesti, ja sitä, että jos se on kilpailukykyisempääkin, niin aina niin kuin tämmöinen aluekohtainen käsittely kiinnostaa, ja tällä hetkellä siellä tosiaan niin kuin Kuopiossa käsitellään yhdyskuntalietteitä tarkastelualueelta, mutta siellä on myös sitten kompostikäsittelyä. Niissähän sitten nousee esille, että onko biokaasu sitten tavallaan niin kuin kilpailukykyinen suhteessa siihen nykyiseen käsittelyyn, mutta siellä on tiettyjä, niin kuin, tämä on niin kuin mielenkiintoa tuohon yhdyskuntalietteeseen, mutta se pitää muistaa tosiaan, että vaatii pikkusen enemmän investointia ja sitten niin se loppukäyttöpää pitää tarkastella. Ja tuohon yhdyskuntalietepuoli on sitten semmoinen, että se mahdollistaa niitä porttimaksuja, eli laitokselle käsittelymaksuja. Niin tämä on, mikä lantajakkeessa ei niinkään, että se on niin kuin selvä asia, että se pitää huomioida. Elintarviketeollisuutta niin kuin aika rajallisesti semmoisia niin kuin isompia määriä, millä olisi merkitystä niin kuin energiantuotannon ja sitten tämän tavallaan porttimaksujen kautta, niin semmoisia isompia määriä ei niinkään löytynyt. Ja sitten tuo teollisuuden sivuvirtoja, niin tuolla Varkkaimen seudulla on sitten semmoisia niin kuin isompia massamääriä, mitä voisi biokaasun tuotantoon ottaa. Peltobiomassa on ollut tässä mukana ja siinähän on todettu valtakunnan tasolla, että peltoenergiassa on iso potentiaali. Tuohon jos ihan tunnuslukuja otetaan valtakunnan tasolta, niin on tunnistettu teknistaloudellinen potentiaali on 10 terawattituntia ja niin siitä peltobiomassa on 7 terawattituntia ja sitten lantajakkeet 2 terawattituntia. Ja siellä on potentiaalia, mutta sitten se
se niin kuin alueellisesti on alueita, missä on paljon karjataloutta, niin, niin siellä tietysti se eläimen suu on se ykköspolku, mutta sieltäkin voi syntyä vaikka kakkos- tai kolmossato, mikä voisi mennä sitten energiantuotantoon, tai sitten niin kuin just ylijäämärehut, ylivuotoiset paalithan pystyy menemään, mutta sitten lähinnä ihan, että on peltoenergiaa tuotetaan, niin sielläkin on tunnistettu tiettyjä alueita tässä tarkastelualueella, että pellolle ei ole, karjatalous on vähempää, niin sieltä voisi sitten ottaa energiantuotantoa, jos se on vaan niin kuin, löytyy niin kuin semmoinen kilpailukykyinen polku, mutta sitten siellä pitää huomioida sitten tämä ajoneuvo, polttoaineissa kun tuotetaan, niin nämä kestävyyskriteerit, että se koko ketju sitten kestää ja erityisesti peltoenergiassa se niin kuin tulee huomioon. Sitten jos katsotaan se toimintamalli ja volyymitietoja, eli nyt tässä on niin kuin lähinnä tämmöinen niin kuin lantapohjainen laitos, niin näissä niin kuin oli näissä tarkastelukohteissa niin kuin lietelantamäärät vaihteli 24-30, reilun 30 000 tonniin, kuivalantajakkeet 2000-6000 tonnia ja sitten peltobiomassaa sitten tulisi siihen prosessiin, millä voidaan niin kuin puustata sitä kaasun tuotantoa niin tuo 2500 tonnin luokkaa ja sitten meillä oli muutama pari sitten semmoista erilaista tarkastelua, että siellä on pelkästään tämmöinen nurmipohjainen laitos, tuolla tullaan myöhemmin ihan laitos esimerkki Palopurolta, tuossa näkyy tonnimäärät ja sitten yksi tarkastelu kohe sitten, missä oli niin kuin lantajakkeita ja sitten myös yhdyskuntalietteitä, eli se kaksilinen malli, niin tuossa näkyy, että yhdyskuntalietteitä oli 3500 tonnia, niin tämän tyyppisiä niin kuin laitosformaattia tarkasteltiin, se perusprosessi lähinnä tästä katsotaan, että kun on yhteislaitos, niin pitää olla massojen hygienisointi, eli sitten voidaan se tilojen välinen tautiriski välttää, ja totta kai jos sitten tullaan tämmöisiä yhdyskuntalietteitä, niin ne pitää hygienisoida, jotta voidaan tehdä lannoitevalmistetamaan parannusaineita, mutta sitten se biokaasulaitos, kun sieltä tulee se kaasuvirta, tämä sininen, niin se menee puhdistukseen ja osittain sinne prosessin lämmittämiseen. Sähkö ostetaan panoksena verkosta ja laitoskokonaisuus sisältää puhdistuksen, paineistuksen, ja sitten siellä on korkeapainevarasto. Siellä on tarkasteltu kahta mallia, eli joko se biokaasuinvestointi tai biokaasu myydään jakelijalle, jolloin siellä ei ole jakeluasemaa ja sitten ei ole tavallaan sitä myynnin riskiä. Ja toinen on sitten se, että siellä on mukana tuo jakeluasema, eli sitten biokaasun tuottaja olisi myös jakelija, ja sitten siellä tullaan se niin kuin markkinariski on siellä biokaasun tuottajalle. Niin näitä kahta eri polkua katsottiin, mutta kumminkin peruspolku sille, että kaikki kaasu, mikä nyt tuossa tuotettaisiin, niin on biometaanin kautta. Ja täällä näkyy sitten nuilla syötevolyymeilla, niin mitä se tarkoittaa sitten niin kuin biometaanin määrä, niin ruokkisi tämmöinen yksi aluekohtainen laitos, niin 5-7 tämmöistä raskasta ajoneuvoa tai sitten henkilöautoina, jos määrittää, niin 3500-4 vai jää sen 500 henkilöautoon. Eli jompikumpi, niin antaa käsitystä siitä, että tuommoinen alue, niin sanottu kuntakohtainen, aluekohtainen laitos noilla massamäärillä, niin ruokkisi tuommoista ajoneuvokantaa ja vastaavasti vaatisi sitten tuon kokoisen markkinan, ja mikä on niin kuin se ihan keskiössä oleva asia. No lopputuote, mädätysjäännös, mikä laitoksesta tulee, niin sitten tietysti tiloille takaisin, ravinteet kiertää tiloille, tai sitten ne voi olla siellä niiden energiaa, jos siellä on tämmöisiä peltoalueita, missä on energiakasvia, niin sitten niiden lannoitukseen. Mut perusprosessi tosiaan, että biometaanin ajoneuvokaasun kautta tarkastelua on tehty. No, tässä on sitten tiettyjä tunnuslukuja, että minkälaisilta säteiltä niin kuin lietelannat on näissä tarkastelussa ollut eri kohteissa 10-15 kilometriä, sitten kuivalannan saatavuus 15-25 kilometriä, eli siellä tavallaan pikkusen enemmän on se energiapotentiaali kuivassa lannassa, niin tavallaan kestää vähän pidempää kuljetusmatkaa, tai sanotaanko näin, että on energiatehokkaampaa se kuljetus, ja kuljetuskustannukset per laitosformaatti niin pyörii tuossa koko luokassa ja tuohan on tietysti sitten niin kuin tämmöistä niin kuin urakointipalveluahan sillä tarvitaan, eli se on niin kuin tämmöinen niin kuin paikallisia urakoitsijaa sitten pystyttäisiin hyödyntämään.
Siellä toki oli niin kuin tarkastelualueella enemmänkin tiloja ja sitten yksittäisiä tiloja etäällä, niin ne tietysti tuo kuljetusmatka sitten sanelee, että ne ei välttämättä sovelluta. Sitten on järviä ollut siellä välissä olla lähellä, mutta sitten kuljetusmatkat muodostuu pitkäksi. Mutta nuo massamäärät tuo 35 000 tonnia, niin nuilta säteiltä se sitten tarkastelukohteessa niin kuin saatiin kokkoon. Nurmi on keskustelussa ollut mukana ja tavallaan sitten, että minkälaista mahdollisuutta se antaa. Meillä on ollut käytössä näiden tarkastelualueen kuntien niin kuin pellonkäyttömuodot ja siellä näkyy sitten nämä pellonkäyttömuoto ja siellä on sitten niin kuin näkyy prosenteissa paljonko kyseiseltäkin pellonkäyttömuodolta on arvioitu, jos tulisi biokaasun tuotantoon. Eli vilja, monivuotinen nurmi näiltä aloilta, niin se muodostaa tuon 70-80% peltopinta-alasta. Niin siellä katsotaan näillä kertoimilla otettu viljaolki 20% pinta-alalta ja sitten monivuotiset nurmit 10% peltopinta-alalta. Viherkäsäntö, luonnonhoito, pelto, suojavyöhyke, nurmi on tavallaan marginaalisempia niin kuin peltopinta-aloina, niin noissa pikkusen korkeammat prosentit. Niin tässä näkyy sitten kuntakohtaisesti, että noilla tuolla pelto-otannalla paljonko ruokkisi sitten niin kuin henkilöautoja, niin saa tiettyjä tunnuslukuja sitten peilaten tuo edellinen taulukko, missä puhuttiin henkilöautoista 3,5-500 luokkaa, se aluekohtainen laitos, niin peltoenergiastakin saataisiin jo näillä otannoilla huomattavaa. Mutta tietysti se, mikä tässä on nostettu esille, että huomioitava se kestävyysnäkökulma, eli se, että pystytään vähentämään polttoaineen tuotannon hiilidioksidipäästöjä suhteessa fossiilisiin polttoaineisiin se 65%, niin se on ja se kattaa sen koko tuotantoketjun sieltä pellolta aina sinne jakeluun asti, niin se on semmoinen tärkeä asia niin kuin hahmottaa, kun puhutaan peltoenergiasta, mutta mahdollisuuksia on ne tiettyjä alueita sitten myös, missä on hyvin niin kuin vahvemminkin vielä sitä niin kuin tuossa Leppävirran ympäristössä esimerkiksi. No sitten tässä tiettyjä tunnuslukuja tästä niin kannattavuusnäkökulmasta, eli lähdettiin sitä niin kuin miettimään, että mihinkä muotoutuu, niin kuin verrataan bensan hintaan, kaasun myyntihintaan tällä hetkellä se niin kuin bensan kautta tarkasteltuna tuo hinta, jotta päästä suurin piirtein 10 vuoden takaisinmaksuaikaan näissä laitoskohteissa. Verrokkilukuina tämän hetken biometaanin myyntihinta alvillisena on tuo 0,9, eli nyt puhutaan kuluttajaa hinnasta, niin se antaa niin kuin näkökulmaa siihen 0,9 euroa litra biometaanin myyntihinta ja sitten bensiinin myyntihinta tällä hetkellä noin 1,6 euroa per litra. Ja sitten kun katsotaan tässä kohteessa, missä on pelkästään niin kuin lantajakkeet ja sitten sitä peltobiomassa, niin biometaanin myyntihinta jakelijalle niin asettuu tuohon 1,25 euroa per litra, eli tavallaan niin kuin peilataan että biometaanin tämän hetken myyntihintaan, niin se menee yli sen, eli siinä ei tavallaan jakelijalle jäisi tuossa vielä kate, että nämä on nyt tämän hetken hinnat, tai niin kuin tämän hetken niin kuin hintatietoja, kun katsotaan. Ja sitten jos se laitos olisi semmoinen, että olisi myös niin kuin biokaasun tuottaja ja sitten jakelisi sen kaasun, ja silloin tietysti siinä tulee se jakelijan riski, niin silloin sillä tietysti tulee niin kuin investointia pikkusen lisää siihen jakeluun, niin se hinta muodostuu 1,5 vai 1,6 euroa per litra. Eli ollaan siellä niin kuin lähellä sitä tämän hetken bensan niin kuin fossiilisen polttoaineen hintatasoa. Mutta sitten siinä on tukitasona, sillä nyt on näitä investointitukkiin tulossa korotuksia niin kuin yrityspuolella tuohon 50, plus sitten tulee tuo jakeluvelvoitekokonaisuus, mikä on nyt valmistelussa, niin näiden niin kuin vaikutuksia ei ole huomioitu sitten tuohon laskelmiin. Eli nämä on sitten semmoisia niin kuin mahdollisuuksia, ja mihinkään sitten asettuu nämä, niin se heijastaa sitten mahdollisesti positiivisesti tähän yhteen. Mutta tämän hetken tilanteelle, kun katsotaan, niin asettuu lantapohjaisilla laitoksilla tähän koko luokkaan, tai tuo hintatasso on tuo polttoaine. Ja toinen tarkasteluesimerkki tässä, eli jos on tämmöinen yhteiskäsittelylaitos, eli siellä on nyt sitten näitä porttimaksullisia jakkeita mukana, eli nyt tässä oli ne yhdyskuntalietteet, lantajakkeet ja sitten nurmee, siellä oli esimerkiksi se 2500 tonnia, ja 10 vuoden takaisinmaksuaikaan
Verrokkihinnat edelleen, biometaanin myyntihinta on se 0,9 euroa litra tällä hetkellä, bensiinin myyntihinta 1,6 euroa litra, niin nyt sitten se hinnoittelu muotoutuu, että jos se myytäisi jakelijalle noin 1 euroa per litra, eli ollaan lähennyt tästä tämän hetken markkinahinta, mutta edelleen siinä tavallaan jakelijalle ei jää sitten niin kuin roolia tai ei tilaa tuohon, että jakelija pärjää. Ja sitten jos mennään siihen, että myydään suoraan kuluttajalle, eli siinä yhteydessä sitten siellä on se biokaasun tuotanto ja jakelu ja investoinnit sisällä, niin silloin se asettuisi noin 1,15 euroon per litra, eli oltaisiin sitten niin kuin jo jonkin verran alempana tämän hetken fossiilisen polttoaineen hinta, ja sitten vielä täällä tämän jakeluvelvoitekokonaisuus ja tuo investointitukien korotuksen, niiden heijaste ei ole tuossa, eli se tavallaan niin kuin tulevaisuutta kun katsotaan, niin siinä on semmoinen tietty mahdollisuus olemassa. Eli tällä hetkellä on, ja totta kai sitten se keskeinen juttu sitten, pitää se markkina olla sille kaasulle, ja se on tietysti yksi keskeinen juttu, ja siitä kuullaan tuossa myöhemmin sitten, että miltä se näyttää se markkinapuoli. Eli tämän hetken tilanteessa vielä, kun ei näitä nyt kannustimia oteta, niin tiettyä haastekerronta tämmöisessä yhteislaitoksessa on olemassa. No sitten näitä aluetalousvaikutuksia. Tässä nyt on niin kuin neljän eri tämmöisen niin kuin laitoskokoluokan kautta niin nähdään, että minkälaisia energiamääriä siellä voitaisiin niin kuin liikenteeseen tuottaa. Ja tässä näkyy henkilöautona se, paljonko ruokitaan henkilöautoja per laitos. Ja täällä näkyy sitten raskaana autona jommin kummin, saadaan suhelukua, että paljonko tarvitaan markkinaa, mutta sitten tässä tämä luku kuvastaa sitä, että jos nyt korvattaisiin bensan käyttöä, niin paljonko maksetaan niin kuin ulospäin bensan kautta, niin tässä näkyy, että kumminkin näiden niin kuin neljän alueellisen laitoksen kautta niin maksetaan ulospäin tuommoinen 2,5-3 miljoonaa euroa ulospäin, että jos se tavallaan jää sitten pyörimään sinne alueelle, niin onhan se tietysti ihan kohtuullisen iso euromäärä sitten niin kuin aluetalouden näkökulmasta. Sitten toinen tämmöinen, eli tässä on ne samat laitokset, niin sitten näkyy nuo syötteet, niin tässä näkyy sitten investointitasoja, suuruusluokkia, mistä puhutaan, että kyllähän siinä niin kuin myös niin kuin isoja investointeja tuossa alueelle tulla edelleen. Toki sitten mitenkä nämä kannustimet ja markkinat sitten mahdollistaa, että niin kuin homma lähtee käyntiin, mutta ainahan se investointi poikkii sitten niin kuin rakentamisen aikaan tiettyjä työpanoksia ja näin päin pois, että puhutaan kumminkin ihan kohtuullista investointipanoksesta. Ja sitten mitä muuta, tuossa aikaisemmin tuli tuo urakointipalvelut alueelle, kuljetukset, peltoenergian korjuuketju, työllisyys. No tietysti nämä laitokset lähtökohtaisesti tietysti on, kun puhutaan niin sanotusta ehkä helpommista syötteistä, jos on niin kuin lietelanta, kuivalanta, että älytön ei ole se työllistävä vaikutus. Jos yksi henkilö per vuosi per laitos, sitten ne urakoinnit tulee siihen päälle niin kuin suuruusluokkatasona. Mutta kumminkin niin kuin tämä näkökulma siinä on myös hyvä huomio. Ja sitten ylipäänsä niin kuin toiminnan tehostuminen alueella, niin kuin sijoitettujen käsittely paikallisesti, tämmöinen niin kuin ehkä tehokkuuteen liittyvä, että jos se saadaan paikallisesti vaikka yhdyskuntalietteet käsiteltyä, niin se sitten niin kuin voi tuua siihen niin kuin alueen näkökulmasta toimijoille säästöpuolta. Ja sitten tuo ravinteiden käytön tehostuminen alueellisesti, jos sitä miettii silleen, että maksetaan väkilannoitteista ulospäin, niin jos se jääpi sinne alueelle, niin silloin se pyörii sillä alueella ja tehostaa alueen toimijoiden tekemistä. Ja tuohon tietysti tuo ravinen näkökulma niin on myös sitten se, että tavallaan se ravinen markkinahan vielä on niin kuin kehittymässä. Se tavallaan niin kuin biometaanimarkkina, mutta myös se ravinen markkina on semmoinen, että siinä tietysti tietyt arvot näissä ravinteissa on mutta sekin myös kehittyy koko ajan. Lähtökohtahan tietysti on tämmöisessä maatilojen yhteislaitoksessa, tiloille mennään ravinteet takaisin, mutta sitten jos sinne otetaan vaikka ulkopuolista jaetta vastaan ja sitten sieltä voisi tulla niin kuin, vähän niin kuin ravine ylijäämään, niin sen myynti sitten ulospäin. Sitten katson tuossa kelloa samalla. Kannattaa keskeiset havainnot, niin oikeastaan se just, että tällä hetkellä tämä niin kuin hinnoittelutason kautta, niin se
mutta se myyntihinta, biometaanin myyntihinta muodostuu vielä niin kuin korkeammaksi kuin tämän hetken biometaanin hintataso, mutta tosiaan sitten se, siellä ne tukien korotukset kautta sitten se jakeluvelvoitekokonaisuus, niin mitkä niiden heijastet tässä tulevaisuudessa on. No oleellinen juttu, että biometaanit tulee olla markkina, ja nimenomaan nyt puhutaan painistetun kaasun näkökulmasta, eli tavallaan sitä alueellista käyttöä ja siellä sitten tulisi niin kuin periaatteessa tämmöinen niin kuin kevyt kuorma-autot, rekko ja tiettyyn kokoluokkaan on olemassa niin kuin painistetun kaasun, niin tätä markkinaa sillä tarvittaisiin. Ja markkina tietysti on kehittymässä, mutta tuota siitä tulee, en mene tuohon sen syvällisemmin kohta, kuullaan siitä sitten lisää. Mahdollisuudet, investointitukien korotus, mitkä on tullut, ja tietysti niin kuin lähtötilanteessa, niin tämä biokaasutoimiala on vielä niin kuin rakentumassa, niin saataisiin tämä toiminnan käynnistystä ja sitten tavallaan niin kuin riskien pienentämistä. Tuo jakeluvelvoitekokonaisuus, yksi mahdollisuus, mikä tässä on noussut jo useammin esille, vero-ohjaus, eli biopohjaisen niin kuin verotus pienempää kuin fossiilisen polttoaineen verotus, ja sitten tuo lannoitemarkkina, minä otin tuohon vielä, että miten se rupeaa kehittymään ja miten niille lannoitevalmistajille tämmöisessä yhteiskäsittelylaitoksessa markkina niin kuin rakentuu, niin tuossa tiettyjä mahdollisuuksia. Sitten mennään asiassa eteenpäin, eli sitten tähän kansalliseen tilanteeseen, niin nythän Suomessa on biokaasuohjelma ja ensimmäistä kertaa, ja siellä on 24 eri tämmöistä toimenpidettä, millä biokaasun tuotantoa ja myös niin kuin jakelua pyritään edistämään, niin tämä on nyt tietysti ihan hyvä. Tuossa löytyy linkit, missä voi käydä näihin niin kuin perehtymässä tarkemmin. Tiettyjä nostoja otan tähän, niin kuin, mitkä on, mistä osa on tuolla biokaasuohjelman sisällä. Mutta jos katsotaan investointitukien näkökulmasta, niin maatilainvestoinnissahan nyt on tuo korotus 40-50 niin kuin, tuloillaan ja tästä niin kuin oikeastaan viimeisimpiä tietoja, että se joko se niin kuin maaliskuun tukihakukierrokselle kerkii tulla tuo päätös, eli sen tavallaan takaperäisesti saisi tuon korotetun tuen, niin ollaan siinä ja tässä, että ennättääkö tämä on meillä niin kuin viimeisin tieto. Ja sitten maaseutuyrityksen investointituki, eli periaatteessa nyt mikä tämä toimintamalli, mitä tässä on tarkasteltu, niin siellähän on nyt kans valmistelussa tuo tuen korotus tuosta 30-50 ja tästä meillä nyt on niin kuin tietoa, tuossa oli viime viikolla pyöreän päivän keskustelut, missä oli keskeisimmät ministeriöt, keskeisimmät puolueet, meidän toimitusjohtaja Arfmanin Mika oli siinä pyöreän päivän keskustelussa mukana, niin sieltä tavallaan viimeisin tieto on, että se voisi olla heinä-elokuun taitetta, kun voisi tuo tämä maaseutuyritysinvestointitukikorotus niin kuin olla linjautunut, mutta se on niin kuin sidottu sitten tähän elvytyskokonaisuuteen, mutta tuopa tarkentuu tuo aikataulu. TEMin energiatukihan on olemassa siellä se 30% tuki on sitten tämmöisiin investointiin, kannattaviin investointiin saatavilla. Jakeluasema infratuki on yksi kannusti, eli nimenomaan sitten sen biokaasun jakeluun, niin sille saapii 30-40% investointiavustus on, jos on uutuusarvo. Ja tässä seuraava hakukierros on nyt ensi kuun puolessa välissä, ja sitten pikkusen on auki se, että tuleeko niitä hakukierroksia vielä sitten lisää. Ravinnekiertokorvaus on osa biokaasuohjelman toimenpiteitä ja se on valmistelussa. Tuon pyöreän pöydän keskusteluissa oli niin kuin käsittelyn tilanteesta, niin viesti oli se, että siitä on ministeriö tehnyt esityksen komissioon ja se on nyt komission käsittelyssä tuo. Ja tuosta nyt tavallaan se tämän hetken tieto, mikä on, että se enemmän keskittyy sitten tämmöisiin niin kuin yhteiskäsittelylaitoksiin, missä niin kuin ravinteita jaetaan alueella. Niin kuin tavallaan semmoiset alueet, missä on paljon ravinteita, niin vähän ravinneköyhimmille, jos näin voi sanoa, niin tämä on se peruskuvi, ja sitten oletettavasti vaatii niin kuin lannan tai sen mänätysjäännöksen prosessointia, mutta tämä nyt on tarkentuu sitten vielä nämä reunaehot, niin mutta lähtökohtaisesti näyttää siltä, että se ei tilakohtaisiin laitoksiin, että tilatasolla on tuo investointituen korotus sitten se polku. Jakeluvelvoitekokonaisuus on sitten oma mikä ensi vuoden alusta tulee sitten voimaan, minkä katsotaan, että se rakentaa sitten näitä biometaanimarkkinoita. Niin
se oikeastaan sitten, ja tuleeko tuossa Vega-esityksessä tuosta sitten vielä tarkemmin. Eli tämän tyyppisiä on valmisteilla, ja sitten myös tähän liikennekäytön edistämiseen on niin kuin raskaan ajoneuvon hankintatukkeja, sitten on henkilöautossa konvertointitukkeja, sitten romutuspalkki, jos hankkii kaasuauto, niin siellä on myös, eli tavallaan myös sinne markkinapuolelle on näitä kannustimia olemassa. Ja tietysti mikä nyt sitten oli myös tuossa pyöreämpävän keskustelussa noussut esille, niin tämmöinen niin kuin tämä hiili kautta päästökauppakuvio, niin tämä nyt nousee ja monissa muissakin keskusteluissa on viime aikoina tullut vahvemmin ja vahvemmin, eli lähinnä tietysti tulee ajatus, että milloin tämä näkökulma tulee sitten myös euroksi tähän biokaasun tuotantoon, niin se on semmoinen mielenkiintoinen ulottuvuus, mutta toki ihan tällä hetkellä, kun investointipäätöksiä tehdään, niin mennään sen vallitsevan ja vallitsevien linjausten mukaan eteenpäin, mutta siinä on tietty mahdollisuus sitten tulevaisuuteen. Sitten näistä laitosesimerkkiäkään ihan vaan, että minkä tyyppisiä on niin yhteislaitoksissa keskiössä, jos on lantajakkeet, niin niistä porttimaksumahdollisuus on hyvin pieni, ehkä enemmän kuljetuskustannusten kautta, että tavallaan niin osittain maksetaan kuljetuskustannuksia, ja se mikä tietysti on keskiössä, että kun niitä massoja siirrellään, niin tulee kuitenkin kuljetuskustannuksia. Teollisuuden sivuvirrat ja vastaavat, sieltä voi ottaa porttimaksuja. Ja niin kuin tässä totesin, niin tässä kuitenkin kohtuu rajallisesti oli nyt näissä, että se olisi niin kuin lantapohjasta. Lantapohja on se pääkuorma, mikä näissä laitoskohteissa oli. Ja fossiilisen polttoaineen korvaaminen on tässä ollut näissä keskiössä. Ja sitten tietysti kun yhteislaitoksista puhutaan, niin se hygienianäkökulma pitää huomioida. Ja tuohon nostin vielä tuon biometaanin tuotannon markkinariskin, että se on niin kuin, tämän hetken tilanne, että kun ei ole ajoneuvokantaa, niin sen päälle ei voi vielä lähteä investoimaan. Ihan kuvina pääpoimintoja, tässä on Jepuon biokaasu Oy, näkyy volyymit, on iso laitos, mutta siellä on myös niin kuin maatalouden lantajakkeita, mutta siellä on myös porttimaksullisia syötteitä, mutta kumminkin tämä on niin kuin luomulaitos, eli lopputuotteet voidaan käyttää luomulannoituksessa ja sekä auton tankkiin että teollisuuteen menee täältä sitten polttoainetta. Sekä niin kuin raakakaasuna putkeen pitkin tai sitten niin kuin pullopattereihin pakattuna ja siirtona teollisuuteen. Suomen suurin tämmöinen niin kuin moniraaka-ainepohjainen laitos on tällä hetkellä tässä. Ja tässä on kuvia sitten laitokselta, eli siellä on sitten näitä kaasun puhdistusta, eli se nostetaan se metaanipitoisuus 9,7 ja sitten tässä näkyy kaasun kompressointia, komprimointia näihin pullovarastoihin ja näillä sitten siirrellään kaasua sinne teolliskäyttökohteisiin, mitkä ei ole siinä äärellä. Ja tässä on sitten tankkauspiste, mikä on laitoksen pihassa, että ei tavallaan ole tämän niin kuin ihmeellisempää tekniikkaa. Ja tässä on sitten Palopuron biokaasu Oy, mikä on nurmipohjainen tai oikeastaan niin kuin peltobiomassa pohjainen ja siinä on myös hevosen lantaa ja tämä on niin kuin tyyliltään, että siellä on niin kuin periaatteessa rehusiilot, mitkä on sitten huputettu ja panostoiminen kuivamänätyslaitos. Näitä on Suomessa tällä hetkellä taitaa olla 3 kappaletta ja tässä näkyy sitten, eli on maatila yhteydessä, syötteet tulee siitä maatilalta peltobiomassa ja sitten hevosen lannat siitä ympäriltä ja lopputuote käytetään tilalla lannoituksessa. Ja tässä näkyy sitten tankkauspiste, mikä on tuossa Knehtilän maatilan kuppeissa Hyvinkäällä on tämä paikka, niin tämä näköinen on tankkauspiste ja täällä on sitten noin 0,5 kilometrin päässä on sitten tämä puhdistuslaitteisto ja sitten kaasun tuotanto. Reaktorit on tästä, kun näkyy tuo kursorin oli, niin tuosta tuonne oikealle 2 semmoista periaatteessa niin kuin rehusiiloa, mitkä on huputettu. Ja näitä tosiaan 3 kappaletta, erityisesti peltobiomassan käsittelyyn soveltuva tekniikka. Ja tässä näkyy sitten tämä kokonaisuus vielä, näkyy nuo volyymit, mitä siellä tilalla käsitellään. Nurmi tuommoinen reilu 2000 tonnia, hevosen lantaa tuommoinen 1000 tonnia, vähän kananlantaa, energiamäärä tuossa, mitä tuotetaan ja ruokkii noin 150 henkilöauto, plus sitten siellä on tilalla raktori, mikä käyttää polttoaineena sitten ja viljan kuivauksessa myös voidaan käyttää. Sitten nämä maatilakohtaiset. Sitten jos mietitään sitä tuossa oli esillä, että jos ajatellaan
biokaasun tuotantolaitosta ja sitten tämmöistä niin kuin aluekohtaista, niin niitä muistin, että onko ainakin yksi esimerkki on Suomessa tämmöinen ihan lantapohjainen laitos on tuossa Haukivuorella, missä on kunnan aluelämpölaitos siinä vieressä, eli se malli menee silleen, että siellä tuotetaan biokaasua, mikä lähtökohtaisesti jalostetaan ajoneuvopolttoaineeksi, ja sitten jos sitä käyttöä ei ole, niin sitten se käytetään siinä aluelämpölaitoksessa ja sitten kaukolämmöksi verkkoon, ja sitten jos siellä on biometaanille, eli ajoneuvokaasulle markkinaa kasvassa silleen, että se saataisiin kaikki menemään, niin silloin tavallaan voitaisiin lämpö ottaa sitä aluelämpölaitoksesta ja jalostettaisiin biometaaniksi auton tankkiin. Mutta siinä tietysti on, että tavallaan se antaa sen mahdollisuuden säätää sitä juttua, mutta sitten tietysti se aluelämpölaitos, se energian hinnoittelu siinä, että biometaanin hinta on kumminkin korkeampi kuin se lämmön hintana, niin se yhtälöhän siinä tietysti tässä on näin, että jos kaasu menee lämmöksi, niin se ei ole sitten, hinta ei ole niin hyvä kuin lämmössä. Lämmössä hinta on huonompi. Mutta tämmöisiäkin yhdistelmiä on. Kaasu saadaan ainakin hyödynnetty. No sitten vielä tähän loppuun muutama esimerkki tilakohtaisista laitoksista. Se, että milloin tilakohtainen laitos on niin kuin reunaehtoja rupeaa täyttymään, niin siellä sähkön kulutukset minimissään suuruusluokka 150-200 megawattituntia, siellä sitten tietysti tulee, että jos se rupeaa olemaan niin kuin 150 000 kilowattituntia tuo sähkön tarve, niin silloin pitää se investointi pystyä tekemään niin kuin, sille, että se mahdollista. Ja niitä muutamia tämmöisiä omaa toimikohteita on, mitkä on rakennettu osittain niin kuin tilaan olemassa olevan lietesäiliöihin, ja sitä kautta pikkusen investointia on säästetty, niin silloin siellä voi se sähkön kulutus olla pienempi. Hakkeen kulutusmäärät 300 irtokuutiosta ylöspäin. Toki jos siellä on pellettiä tai varsinkin jos on öljylämmitystä, niitä joitakin kohteita on tullut aina vastaan, että on öljyä, niin silloinhan se tietysti parantaa tilannetta. Lämpötehot tilatasoilla 100 kilowatista suurin piirtein ylöspäin, niin silloin siellä rupeaa niitä reunaehtoja olemaan. Mutta se, että se tuo aina niin kuin muutakin hyötyä lannan käsittelyyn, niin kuin tänä aamunakin tuolla tilalla, kun missä kävi, niin siellä oli tämä logistiikkahyöty, mikä nosti esille, että sillä on iso merkitys. Väräytysjärjestelmän käyttö, korvataan väkilannoitteita ja tämä, että se on tavallaan muutakin kuin energiainvestointi tilatason ratkaisuissa. Hyödyt jää sinne tilalle. Lähtökohtaisestihan tilatasolla tällä hetkellä puhutaan sähkö- ja lämmöntuotannosta, että sillä saadaan se homma pelaamaan. Sitten tulevaisuudessa, jos siellä vaikka tilaa laajentaa, niin siihen voi tulla sitä biometaanin tuotantoa rinnalle, mutta silläkin pitää sitten olla markkina. Tässä on Vimpelistä esimerkki, tulee ihan vain tunnuslukuja, eli näkyy lypsylehmien määrä ja sitten lietemäärät 6000 mottia, eli on sitten selvästi pienempiä kuin nuo yhteiskäsittelylaitokset, mitä mietittiin, kaasutehot tässä näkyy sitten säästöpuolta, mitä siellä sähkössä on ja lämmössä, lannoitusvaikutukset ja näin, niin siellä on 8,5 luokkoa tuo takaisinmaksuaika pyörii ja tosiaan sähkön lämmöntuotannon kautta tuo kuvio on niin kuin laitettu liikkeelle. Tuosta löytyy ihan nämä tiedot julkisena, tuossa on nettilinkit sitten olemassa, missä voi käydä kahtomassa. Sitten vastaavan tyyppinen laitos Toholan meillä Tiina ja Ilpo Wenströmin tilalla. Tässä näkyy sitten lietemäärät, 10 000 mottia, lypsykarjamäärä näkyy tuossa, sähköteho 50 kilowattia tällä hetkellä, tuotettu sähkömäärä 320 000 kilowattituntia, lämpöä tuplaten ja tila on omavarainen lämmön ja sähkön suhteen ja sitten tilaa isäntä on kertonut, että sillä väkilannoite säästöt on ollut ihan merkittävää, että mikä on tavallaan tämän biokasvatuksen jälkeen tullut heijaste ja sitten sillä separoidaan sitä märätysjäännöstä ja sitten tässä niin muutamalla tilalla tuota käytetään sitten kuivikkeina, eli se tavallaan heijastaa sitten ostopanoksiin tilalla. Ja tokihan sitä voi myös raakalannasta tehdä tuota kuiviketta, mutta se voi myös integroitua biokaasulaitokseen. Ja sitten tässä esimerkki sitten ihan tältä kulta tuore uutisointi tuolta Vuorenmaan maatila Oy, eli siellä on tuo tilakohtainen puhdistuslaitteisto ja sitten siinä on Valion maitoauto, niin se käytiin tankkaamassa tilalle ja on oikeastaan ainutkertainen kokonaisuus Suomessa. Eli maatilan vieressä on tankkausasema ja se on julkinen piste ja tuo maitoauto varmasti muodostaa jo kohtuu ison kuorman tuon tilan tuottamalle kaasulle ja tämmöisiä yhtälöitä, jos se markkina on olemassa, eli tuo riittävä niin kuin ankkuriasiakaskunta, niin voisi mahdollistua. Ja tokihan se sitten sanelee, kun se on paineistettua kaasua, niin tietty raskaan ajoneuvon kokoluokka, että se ei voi ihan raskaimpaan luokkaan tuo paineistettu kaasu, ei käy. Tässä on sitten
Biopir Oy, tämä on ihan tuore laitos tuolta Vehmaan suunnalta ja sianlietteen käsittelyssä näkyy, että 20 000 tonnia sianlietelantaa ja sähkö tuota, teho on tuossa 120 kilowattia ja tuota, tulee taas niin kuin Doranova Oy on tuossa edessä ollut Demeke ja Meteneri oli siellä aikaisemmissa, eli tavallaan myös niin kuin tarjontaa tähän myös pienempään kokoluokkaan on kasvanut. Toki 20 000 mottia liitetään ihan topakasti, mutta nykymittakaavassa ihan tilakokoluokastakin voidaan puhua. Ja tässä on sitten YouTube-pätkiä näistä kohteista. Näistä voi sitten tutustua eri tyypin laitoksiin. Niin tässäpä oikeastaan tämmöinen tiivis paketti tuotantopäästä. Ja nyt mulla hälyttää tuo kone, että rupeaa virta loppumaan, niin minäpä pistän tässä samalla tuon piuhan kiinni tuohon, niin ei katki yhteen. Kiitos Toni. Oliko tämmöinen tarkentava kysymys minulla, oliko niin, että kaikki nämä laitevalmistajat on suomalaisia? Joo, nämä, mitkä tässä on, niin siinä on suomalaisia toimijoita ja siinä sitten myös on niin kuin, osa tekniikasta voi on, niin kuin, tulee ulkomailta, mutta nuo nimet, mitkä tuossa oli, niin on ihan suomalaisia toimijoita. Eli nostin tuossa esille semmoisia kohteita, missä niin kuin on Suomeen toteutettu biokaasulaitos, eli tavallaan niin kuin, että on referenssiä olemassa. Ja nyt tässä maakunnasta päin katsottuna, niin mulla tässä nyt ei se Maaningan laitos ollut, sehän on Meteenerin laitos, tänään on siitä ohi ajoin, niin sehän on maakunnan ensimmäinen 2009 toteutettu investointi ja sähkö- ja lämmöntuotantohan siellä on, että se on tavallaan rantauttanut tähän maakuntaan sitä biokaasutietämistä, eli nykyisen lukeen asemallahan se laitos on. Joo, ja täällä taitaa olla linjoilla myös sieltä lukeen laitokselta edustajia. Nyt on hyvä aika laittaa kysymyksiä tuossa heille, jotka on tullut mukaan nyt tässä myöhemmin, niin tiedoksi, että tämä tilaisuutta nauhoitetaan ja kysymyksiä voi chattikenttään laittaa ja toki näin alustuksen jälkeen myös ääneen esittää. Chatti ei mene nauhoitukseen, mutta ääneen lausutut kysymykset ja kommentit menee. Täällä on yksi kysymys chatissa, näetkö sä Toni? Joo, mulla ei itse asiassa, mäpä otan tuosta tuon jaon pois ja se taas hypätäkin. Onko mädätä jäännös jossain? Ei kai siinä kuiva-ainetta paljon ole jäljellä, kysyy Antti. Joo, siis kyllä sitä esimerkiksi tilatason laitoksissa, mitä tuossa oli, niin siellä on sitä separointia. Sehän vähenee se kuiva-aineen määrä siinä prosessissa. Ja siinä varmasti niin kuin ero, jos puhutaan, että on pelkästään sianlietettä, niin sehän on laimeita jo lähtökohtaisesti. Siinä se tietysti voi olla haastavampaa se separointi, mutta ainakin tuossa kohteessa, missä on naudanlietelantaa ja sinne voi vähän mennä kuivaa ja että joko ylivuoteisia rehupaaleja tai sitten kuivalantaa, niin kyllä sitä on niin kuin separointi. Itse olen hypistellyt käsissäkin tätä kuivaa märätysjäännöstä, niin se on hyvin olomuodoltaan semmoista, niin tämä on niin kuin lypsykärrä tilalla, Wenströmin tilalla nimenomaan, mikä tuossa oli esillä, niin se on semmoista niin kuin, hajutonta ja hyvin semmoista turpeenomaista tavaraa, että kyllä siitä märätysjäännöstä saadaan irti tavaraa, noissa yhteiskäsittelylaitoksissahan myös on sitten tätä jälkiseparointia, että siellä tavallaan jaetaan sitten niin kuin nestejakkeeseen ja sitten kuivaan jakkeeseen. Separointi tai sitten isoissa esimerkiksi linko voi olla, että kyllä siltä sitä kuivaa tavaraa saadaan irti. Niin, muita kysymyksiä ilmaantuuko? Meillä on sitten tässä vielä Vegan puheenvuoro ja sitten vielä MTK:n Kauhasen Jari ottaa lopuksi sitten tämmöisen yhteenvedon ja kommenttipuheenvuoron sitten tässä kello 14 mennessä siis lopetellaan sitä ennen. Tuossa kerkesin jakkaa tuon näytön ennen kun laitan tuon oman naamatalon, niin siellä saattoi nyt ehkä näkyä osittain vaan sitten tuota puoli kaljua, mutta ehkä se ei ole häirinnyt esitystä. Ei lainkaan. No. Mielenkiintoinen esitys. Kiitos kuulijoille. Onko näin, että Toni,
Tuleeko sieltä vielä jo kommenttia, vaan että joutuu poistumaan linjalta, mutta kiitos mielenkiintoista hyvästä esityksestä. Mutta jatketaan sitten matkaa, ja Hannu on siellä jo valmiina. Kyllä, täällä ollaan valmiina. Valmiina hyvinkin, ja morjesta vaan kaikille, niin taas laitan tästä esitystä tulemaan, niin käydään sitten hieman kysyntäpuolta siinä sitten lävitse, ja suuret kiitokset Tonille, oli erinomainen esitys, ja siinähän on hyvinkin tärkeä juttu liittää sitten just tämä tuotantopuoli ja sitten kysyntäpuoli niin kuin yhteen. Eli jos ei ole tuotantoa, niin ei ole kysyntää, ja jos ei ole kysyntää, niin ei ole tuotantoa, niin sitten hieman tästä kysynnästä sitten voisin tässä kertoa, ja hieman itsestä ja Veegasta, niin Salmisen Hannu on tosiaan nimi, ja Veegan kaasuliiketoiminnassa vahvasti mukana, ja mehän Veegalla toimitetaan kaikenlaisia energialajeja sitten teollisuuteen ja laivaliikenteen polttoaineeksi. Siellä on just erilaisia kaasuja, nestemäistä maakaasua, propaania, nestemäisiä polttoaineita, öljyjä, sitten myös biopolttoaineita, esimerkiksi haketta ja pellettejä ja muuta sitten teollisuuteen, tietysti myös sitten tonne laivaliikenteen polttoaineeksi. Nyt sitten meillä on mitä me ollaan myös tehty, niin tehty paljon tämmöisiä niin kuin rakennettu kaasulaitteistoja sitten esimerkiksi teollisuuteen, nyt mahdollisesti sitten kartoitetaan näitä eri seutuja sitten, missä kaasun kysyntää voisi olla, ja ollaan mukana tuossa sitten kuviossa sitten liittyen tähän biokaasun liikkeelle hankkeeseen. Eli tässä oikeastaan jos lähdetään ihan noista lähtökohdista, niin meillähän niin kuin hankealueena tässä biokaasulla liikkeelle hankkeessa niin on tosiaan tämä Savon Groon alue, mikä näkyy vihreällä, ja sitten sinisellä löytyy sitten muut kunnat, ketkä on Savon Groon lisäksi sitten tässä hankkeessa mukana. Eli tämä on se hankealue, mistä Vega on kartoittanut tätä kysyntäpotentiaalia. Eli ollaan pyritty kääntämään kaikki mahdolliset kivet tuolta alueelta, ja sitten varsinkin just teollisuutta ja liikennettä, ja näiden potentiaalia kartoitettu, että näin niin kuin suuressa mittakaavassa, että mihin sitä alueella tuotettua biokaasua sitten voitaisiin saada niin kuin kulutukseen. Ja tämähän on aina nämä keskustelut, mitä on käyty eri toimijoiden kanssa, niin hirveän positiivisesti on otettu vastaan, ja ollaan niin kuin kiitelty sitä, että tämmöinen niin kuin alueella tuotettu energia, alueella tuotettu biokaasu kiinnostaa hirveän paljon. Ja siihen sitten ollaan keskusteltu tästä näin, ja saatu tätä kysyntäpotentiaalia hahmoteltua. Ja nyt tuossa ehkä jos niin kuin hypätään pikkasen niin kuin eteenpäin, niin mä kerron kohta vähän näistä niin kuin hinnoista ja kysynnästä lisää, mutta yleisesti teollisuudessa ei oikein olla valmiita maksamaan korkeampaa hintaa biokaasusta, eli se liittyy sitten yritysten päätöksentekoprosessiin, käyn sitä pikkasen tuossa noin läpi. Mutta sitten toinen, mikä on ihan erittäin niin kun, varteenotettava juttu ja hieno homma, niin varsinkin niin kun Iisalmen seudulta on löytty kysyntää kaasun tankkausmahdollisuudelle. Ja tässä on kysyntää löytynyt sitten henkilöautopuolelta, sitten myös julkisesta liikenteestä. Raskaasta liikenteestä on alueellisia liikkeitä, jotka kuljettaa teollisuuden tavaroita ynnä muita kuljetuksia, ja sitten on tämmöisiä kansallisia isoja suomalaisia kuljetusliikkeitä, jotka on kertonut kiinnostuksestaan tuohon tankkausmahdollisuuteen. Eli
Eli näin niin kuin jos lyhyesti tota, näitä suuntaviivoja voi sitten vähän tota kertoa, niin tässä ehkä niin kuin se ensimmäinen askel, mikä tässä niin kuin kaasuinfrastruktuurin rakentamisessa alueella olisi näin niin kuin kysynnän puolesta, voisi olla just se, että Iisalmen seudulla voisi olla tämmöinen kaasun tankkausasema, jossa tarjottaisiin sitten nesteytettyä sekä paineistettua biokaasua. Tämä on ihan erinomainen homma silleen, että nyt sitten tälle alueelle tuotetulle biokaasulle sitten saataisiin löytymään se koti. Mut tässä seuraavassa nyt sitten käydään hieman tätä teollisuuden näkökulmaa. Eli teollisuudessahan on yrityksillä aina vaihtoehtoisia polttoaineita ja alueella esimerkiksi käytetään tämmöisiä nestemäisiä polttoaineita, kevyttä polttoöljyä, raskasta polttoöljyä ja sitten myös näiden lisäksi niin propaania, metsähaketta. Ja tällä hetkellä vaikuttaisi siltä haastatteluiden perusteella, että se niin kuin alueella tuotetun biokaasun hinta on sen verran korkea, että sitä ei tässä vaiheessa ehkä teollisuuteen ole taloudellisesti kannattava niin kuin ottaa käyttöön, mutta tässähän tietysti on huomioitava se, että teknologia kehittyy ja sitten tuotannon rajakustannukset sitten pienenee ja sitten tässä vaiheessa, että jos biokaasun hinta on sitten vähän matalampi, niin on mahdollista saada sitä myös teollisuuteen. Eli tämän lisäksi, että sitten jos siirrytään esimerkiksi kevyestä polttoöljystä tuonne biokaasuun, niin sitten siinä pitää tehdä tämmöisiä laiteinvestointeja, mitkä sitten ei tässä vaiheessa maksa itteensä niin kuin takaisin tällä uudella polttoaineella. Eli tässä on kuitenkin hyvin paljon kiinnostusta aiheeseen, mutta tässä kun teknologia kehittyy, niin sitten päästään niin kuin vähän niin kuin lähemmäksi sitä, että sitä voitaisiin teollisuudessa sitten myös käyttää. Eli tämä on nyt niin kuin teollisuuden näkökulma sitten, mutta sitten hintavertailu tuohon liikenteeseen, niin se on sitten taas ihan erilainen. Siellä on erilaiset vaihtoehtoiset polttoaineet, tietysti bensat, dieselit. Maakaasu tietysti on yksi ja polttoöljy esimerkiksi jossain työkoneissa, traktoreissa voidaan käyttää polttoöljyä sitten esimerkiksi maatiloilla. Eli se, minkä takia tämä on hyvinkin kiinnostava tämä biokaasun jakeluvelvoite, mikä tuossa vasemmalla lukeekin, eli biopolttoaineiden jakeluvelvoitteeseen tulee muutos, ja tulevaisuudessa vuoden 2022 alussa biokaasu lisätään komponentiksi, millä sitä jakeluvelvoitetta voidaan sitten täyttää. Tämä yleisesti, mitä on aiemmin, tai millä tavalla ollaan tätä jakeluvelvoitetta täytetty, niin se on tämä vetykäsitelty kasviöljy eli HVO. Nyt jos me peilataan biokaasun hintaa sitten tähän HVO:hon, niin sitten päästään jo siihen, että biokaasun tämä rajakustannus, niin vaikka se on hieman korkeampi kuin monella muulla polttoaineella, niin sitten tämä jakeluvelvoite luo sitä kysyntää sitten liikenteessä. Eli lyhyesti sanottuna, niin liikenteeseen myytynä ne biokaasusta saa sitten parhaamman hinnan. Ja tässä nyt sitten tietysti, miten tuohon kysyntään ollaan niin kuin alueella lähdetty kartoittamaan, niin tietysti siinä on huomioitava just näitä mielenkiintoisia juttuja esimerkiksi liittyen EU-lainsäädäntöön. Eli siellähän sitten esimerkiksi päästölaskennat ohjaa tätä henkilöautojen siirtymää kohti sähköä, koska se, että esimerkiksi sähköautoa tankataan tai ladataan
kivihiilellä tuotetulla sähköllä, niin sehän, se on sitten silti nollapäästöistä. Mutta sitten jos käytetään autoa, joka käyttää sitten, tai ajetaan autolla, joka käyttää biokaasua, niin, niin se on sitten taas, siinä on sitten ihan eri päästöt. Eli tämän takia sitten ehkä nähdään, että se suurin potentiaali voisi olla tässä pikkasen raskaammassa liikenteessä. No, tietysti ollaan kartoitettu myös henkilöautoliikennettä, mutta tässä on myös yhtenä tämmöisenä huomioon otettavana seikkana se, että raskaan liikenteen autot kuluttaa huomattavasti enemmän kuin sitten henkilöautot. Eli tässä nyt on keskimäärin, tai on laskettu, että keskimäärin yksi rekka, raskaan liikenteen rekka, tämmöinen 68 tonnin yhdistelmä, niin se saattaisi kuluttaa keskimäärin saman verran energiaa kuin 75 henkilöautoa. Eli tämä on niin kuin yksi tämmöinen seikka, mitä tuossa on hyvä ottaa huomioon. Eli jos esimerkiksi biokaasua tuotetaan, niin tämä raskas liikenne on ehkä yksi tämmöistä niin kuin kiinnostavimmista kohteista sitten tälle biokaasun tuotannolle. Tietysti siinä on senkin pitää ottaa huomioon, että sitten monesti raskaan liikenteen autot käyttää nesteytettyä biokaasua tai nesteytettyä kaasua, niin tämä niin kuin nesteytetyn kaasun tankkausmahdollisuus pitäisi sitten tuolla asemilla sitten olla. No, sitten pendelöinnistä. Siellähän Pohjois-Savossa niin hyvin paljon pendelöidään, ja kun on eri toimijoita ja henkilöitä haastatellut, niin hyvin paljon on kiinnostusta siihen, että jos alueella tuotetaan biokaasua, niin voitaisiin tankata sillä omaan kylään biokaasulla. Ja sehän on erinomainen homma, ja tässä on itse asiassa niin monessa keskustelussa noussut sekin esille, että vaikka sen oman kylän biokaasun hinta saattaisi olla hieman korkeampi, niin silti se voisi kiinnostaa näitä pendelöitsijöitä ja henkilöautojen omistajia. Mutta tietysti näissä sitten on se, just mitä Tonikin kävi esityksessä, että jos esimerkiksi bensa-autosta tai dieselautosta siirrytään käyttämään kaasua, niin sen pitäisi olla niin kuin kannattavaa jossain määrin, eli käytännössä just hinnat määrää hyvin paljon sitä, että miten paljon sitä kysyntää sitten mahdollisesti alueella olisi. Ja esimerkiksi pendelöinnissä ja ihan sama sitten tuolla raskaassa liikenteessä myös. No, tietysti tuossa puhuin hieman raskaasta liikenteestä, ja on olemassa tämmöisiä tiettyjä yrityksiä, tietynlaisia kuljetusliikkeitä, jotka vois olla hyvinkin niin kuin potentiaalisempia kaasun käyttäjiä kuin toiset. Ja siihen tullaan tai yksi semmoinen suurimmista tekijöistä ehkä tässä on se, että lakiin kirjattu tämmöinen tehovaatimus raskaassa liikenteessä on 5 kilowattia per tonni. Eli noin 68 tonnin yhdistelmiä saa ajaa sitten ainoastaan tämmöisellä 460 hevosvoiman autolla. Eli jos ajettaisiin vaikka 76 tonnin yhdistelmällä, niin sitten pitäisi olla tehokkaampia moottoreita. Ja tällä hetkellä tehokkaimmat moottorit, kaasumoottorit on 460 heppasia. Sitten tietysti kaasuautot ne maksaa sitten jonkin verran enemmän kuin dieselkäyttöiset, eli kuljetusliikkeillä on aina mahdollisuus tietysti valita, kun he ostaa autoja, niin ottaako he dieselkäyttöisen vai sitten kaasukäyttöisen. Kaasukäyttöinen maksaa jonkin verran enemmän, semmoinen 20-50 000 euroa enemmän, mutta sitten se polttoaineen halvempi hinta, niin se kompensoi sitä siirtymää kohti kaasua. Eli käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että sen kaasun hinta
pitää olla semmoisella tasolla, että se kannustaa kuljetusliikkeitä tai esimerkiksi henkilöautoja tai ketä tahansa niin konvertoimaan sitten tai siirtymään kaasun käyttöön. Eli mitä enemmän sitten ajetaan ja käytetään polttoainetta, niin sitä nopeammin se niin kuin kalliimpi kaasumoottori tai kaasuauto maksaa sitten itseensä takaisin. Ja tietysti tuossa on muita tekijöitä, että jos on vakioreitit, niin se on helppo sitten käyttää kaasuautoa, jos sitten ajetaan jotain tiettyjä reittejä, käydään tietyillä asemilla tankkaamassa, niin esimerkiksi paljon liikennevirtaa menee Iisalmesta Haminakotkan satamaan ja takaisin, niin esimerkiksi tämmöisessä voisi olla hyvinkin kiinnostava käyttää kuljetusliikkeiden kaasumoottoreita. Ja tässä ehkä niin kuin hyvinkin niin kuin mielenkiintoisia juttuja on ja tärkeitä on niin kuin nämä kuljetusten tilaajien intressit. Eli periaatteessa just kaikki nämä tämmöiset teolliset toimijat, jotka sitten tilaa kuljetuksia, vie lopputuotteita tai ostaa raaka-aineita esimerkiksi kumipyöräkuljetuksilla, niin heillä on niin kuin suuri rooli tässä, koska he pystyvät sitten tietysti määrittämään sitä, että millä polttoaineella ajetaan. Ja tämä on ihan sama homma sitten raskaassa liikenteessä, kun sitten myös esimerkiksi, jos tehdään julkisia hankintoja, niin esimerkiksi monessa kaupungissa saatetaan kilpailuttaa esimerkiksi kaupunkiliikenne sillä tavalla, että sitten se polttoaine on se esimerkiksi alueella tuotettu biokaasu. Niin tämä niin kuin loisi sitä kaasuinfrastruktuuria ja just sitä, että tämä aluetalous kehittyisi, alueelle tulisi biokaasulaitosinvestointeja ja sitten samalla tässä näin, kun tuetaan yrittäjiä, niin sitten päästöt pienenee. Eli tässä on vähän niin kuin kaksi kärpästä samalla iskulla. No, hieman tästä kuljetusliikkeiden puolesta vielä, siellä on erilaisia autoja, tämmöisiä kaasukäyttöisiä autoja, mahdollisuus käyttää Iveco-Scania ja Volvoa ja nämä toimii kuljetusliikkeiden, ketä ollaan haastateltu, kenellä näitä on käytössä, niin toimii oikein hyvin ja on paljon niin kuin kiinnostusta siihen, että moni saattaa haluta lisätä just tätä kaasukäyttöisten autojen suhteellista osuutta näin niin kuin kuljetusliikkeiden omassa niin kuin fleetissä. Ja se, mikä tässä on oikein hyvä homma, niin tietysti myös valtio tukee näitä kaasuautoja. Ja esimerkiksi tämmöiselle vähän niin kuin raskaammalle kalustolle, eli LNG, LBG, eli nesteytetyn kaasun autot, niin siinä on 12 000 euron hankintatuki, ja sitten paineistetun kaasun autoille on 5 tonnin hankintatuki, eli esimerkiksi jäteautot, niin ne toimii paineistetulla kaasulla, ja sitten siitä sitten sais valtiolta tämän verran tukea, että käytetään sitten puhtaampia polttoaineita. No, tässä ehkä niin kuin hyvä tommonen, siis ihan pieni otos yrityksistä, jotka sitten on julkisuudessa kertonut, että käyttävät kaasua ja näitä yrityksiä on sitten hyvinkin paljon lisää ja tässäkin huomataan aika selkeästi, että on just tämmöistä niin kuin esimerkiksi jäteautoja, jätefirmoja, jotka sitten on siirtynyt dieselistä kaasun käyttöön. Hyviä puolia esimerkiksi näissä kaasukäyttöisissä autoissa on se, että ne on hiljaisempia, ja sitten näissä niin kuin kaasukäyttöisissä autoissa niin ei ole oikein näitä pienhiukkaspäästöjä, eli sitten jos ajetaan jossain kaupunkien keskustoissa ja muualla, niin ilma on sitten paljon puhtaampaa, jos käytetään kaasua.
Eli tämäkin tulee sitten tämä jäteautojen kysyntäpotentiaali, niin just näistä kilpailutuksista, että ketkä sitten kilpailuttaa, niin he pystyy sanomaan sen, että nyt sitten ajettaisiin vaikka biokaasulla tai jollain muulla biopolttoaineella, että näillä tilaajilla on tosiaan suuri rooli. Ja samoin sitten kaupunkiliikenteen yrityksillä, ketkä kilpailuttaa kaupunkiliikennettä, busseja, koulukuljetuksia ynnä muuta, niin on suuri rooli. Ja tietysti myös taksit sitten on mahdollista tai taksi on mahdollista käyttää sitten kaasua polttoaineena. Eli oikein hyvä, eli tälleen päästään luomaan sitten sitä kaasuinfrastruktuuria. No tietysti tässä näin on juteltu alueen toimijoiden kanssa ja tässä näin tietysti varsinkin toi, koska Iisalmeen keskittyy hyvinkin paljon tätä kaasun kysyntäpotentiaalia, niin Iisalmen edustajien kanssa on selvitelty näitä mahdollisuuksia ja tämä on sitten yksi hyvinkin mahdollinen tämmöinen niin kuin ankkuri asiakaskokonaisuus, tämmöinen niin kuin julkiset hankinnat, eli esimerkiksi kaupunkiliikenteessä ja koulukyydessä hyvinkin pystyttäisiin käyttämään sitten biokaasua. Ja siinä on myös tämmöistä markkinointinäkökulmaa, että siinä niin kuin sekä tuetaan näitä alueen yrityksiä, biokaasuyrittäjiä, niin sitten myös samalla vähennetään päästöjä. Jätehuollossa on hieman haastavampi tilanne, koska tällä alueella esimerkiksi niin kiinteistöt itse kilpailuttaa jätehuollon. Eli monesti siinä niin kuin eurot määrää, mutta markkinaehtoinen siirtymä on mahdollinen. Mutta sitten se taas vaatii sen, että sitten kaasu on niin paljon halvempaa, että kannattaa siirtyä käyttämään kaasuautoja. No, tässä sitten hieman tuosta tuloksista. Nämä on, me aina lasketaan näitä kysyntämääriä ja kulutusmääriä niin kuin megawattitunteina ja gigawattitunteina, koska sitten se on helppo vertailla eri polttoaineita, mutta koko hankealueelta näin yleisesti on löydetty vajaat 4 miljoonaa litraa dieseliä tai dieselin potentiaalin verran, eli se on noin 38 gigawattituntia. Ja näissä sitten, jos pohditaan sitä, että mihinkä se alueella tuotettu biokaasu saatais sitten varmimmin kulutukseen, niin se on juuri tämä Iisalmen seutu. Ja mitä suurempi se kaasun kysyntä on, niin sitä varmemmin asema kannattaa rakentaa. Eli tässä on eri toimijoita sitten, paikallisia raskaan liikenteen toimijoita, sitten on näitä kansallisia raskaan liikenteen toimijoita, tietysti isossa roolissa myös kaupunkiliikenne, jakelu, jätehuolto ja sitten myös tietysti, jos alueelle rakennetaan kaasutankkausasemaa, niin totta kai pitää huomioida kaikki myös henkilöautoliikenteet ja muut, että siinä on niin kuin, kaikille riittää kaasua. Ja tässä on hirveän tärkeää se, että löytyy myös paineistetun kaasun kysyntää ja se johtuu siitä, että alueella, jos tuotetaan biokaasua, niin vaikuttaa siltä, että ne volyymit on sen verran niin kuin pienet, että sitä ei välttämättä kannata nesteyttää. Nesteytyspalikka biokaasulaitoksella, se maksaa aina jonkin verran tarkoittaa siis käytännössä sitä, että jos volyymit on niin kuin hyvinkin suuret, niin tässä tilanteessa biokaasua kannattaa sitten nesteyttää. Riippuu vähän tietysti teknologiasta ja
monesta muusta mutta tässä vaiheessa, mitä ollaan keskusteltu aiheesta esimerkiksi Envitec-poliisin kanssa ja muuten, niin hyvinkin se voi olla, että se alueella tuotettu biokaasu olisi just paineistettua ja sitten sitä sitten kannattaisi viedä sitten tankkausasemalle. Ja hieman sitten tuosta sijainnista, eli jos mietitään tankkausasemaa ja sijoituspaikkaa tässä on nyt siis, kuten kerroinkin, niin koko tämä hankealue on kartoitettu ja nyt sitten ehkä ensimmäisessä vaiheessa, jos sitä kysyntää halutaan löytää tai halutaan niin kuin palvella, niin se ensimmäisen vaiheen steppi olisi se, että Iisalmessa olisi kaasutankkausasema. Sitten tietysti, kun kaasuinfrastruktuuri kehittyy, eli tulee enemmän kaasuautoja, tulee investointeja biokaasulaitoksiin, niin sittenhän tietysti se on ihan luonnollista, että näitä asemia sitten voi hyvinkin olla ympäri sitten Pohjois-Savoa. Ja samalla sitten, kun tuotanto kehittyy, teknologia kehittyy, niin sitten biokaasun rajakustannushinta, niin sehän sitten tietysti hyvin todennäköisesti tippuu ja sitten mahdollisesti voidaan hyvinkin käyttää sitten teollisuudessa. Eli esimerkiksi biokaasulaitokselta niin voidaan tuoda sitten pullopatterikonteissa tai sitten jos on suuri tuotantovolyymi, niin nesteytettynä sitten tuonne teolliselle laitokselle. Ja sitten tässä on myös se, että sitä voidaan käyttää esimerkiksi teollisuudessa tai liikenteessä, niin voidaan käyttää niin kuin tietysti osa biokaasua ja sitten osa fossiilista. Ja tämä mahdollistaa myös sen, että sitten sen niin kuin energian hinta on hieman matalempi. Eli ei ole pakko ottaa pelkkää biokaasua tai pelkkää fossiilista, vaan voi tehdä tämmöisiä niin kuin tiettyjä niin kuin sekoitteita, että käytetään vaikka 20% fossiilista ja 80% biokaasua. Et tietysti ihan sama homma niin kuin tuulivoimassa, niin tuuliturbiinit joskus 10 vuotta sitten niin oli huomattavan paljon kalliimpia kuin nykyään, mutta nykyään sitten pystytään tuulivoimapuistoja niin investoimaan ihan ilman tukia. Ja jotenkin se teknologian kehitys voi olla semmoinen niin kuin hyvin määrittävä tekijä, tai varmastikin on hyvin määrittävä tekijä, että sitä tuotantoa tulee varmasti lisää sitten alueelle. Mutta tässä ehkä se ensimmäinen askel, ja tosiaan mikä on hirveän hienoa, niin hyvin moni yritys ja yksityishenkilö ja toimija on ottanut hirveän positiivisesti tämän biokaasun tuotantomahdollisuuden ja sitten myös pohtinut sitä kysyntäpuolta. Eli alueella on hyvin paljon kiinnostusta ja nyt sitten pitäisi päästä vähän niin kuin tuumasta toimeen ja ruveta sitten kehittämään tätä. Sitten tietysti hieman näitä muita mahdollisia sijainteja, eli siinä on tässä oikealla vähän liikennemääriä Väyläviraston karttaa, eli jos on punaista tietä, niin siellähän on sitten hieman enemmän liikennettä kuin tuossa vihreällä tiellä ja näin näkyy hyvin sitten noita liikennemääriä, niin just tuo vitostie on aika iso niin kuin tämmöinen voiko sanoa, että energiasyöppä, eli siellä sitten menee paljon henkilöautoja ja raskasta liikennettä. Eli muita mahdollisia sijainteja esimerkiksi tankkausasemille voisi olla sitten Leppävirralla, Riikinneva voimalaitoksen lähistöllä, Suonenjoella, Koskelossa. Siellä esimerkiksi siinä menee paljon raskasta liikennettä, henkilöautoja. Siitä ohitte. Ja Lapinlahdella esimerkiksi siellä on teollisuutta ja teollisuuden kuljetuksia sitten vois siellä sitten palvella. Ja tietysti näiden kaikkien lisäksi, niin kuin Toni tuossa äsken puhuukin oikein hyvin just tästä niin kuin biokaasun tankkausmahdollisuuksista biokaasulaitosten yhteydessä,
Eli jos rakennetaan biokaasulaitos, niin se on hyvin monessa tilanteessa se voi olla kannattavaa se, että siihen sitten vaikka tämä biokaasulaitos saattaisi olla hieman syrjässä, just siellä missä biomassaa on ehkä eniten, niin silti se voi olla riippuen siitä kysynnästä, niin kannattavaa rakentaa just tämmöinen tankkausasema palikka siihen laitoksen yhteyteen. Mutta tässäkin tietysti sitten pitää ehkä mahdollisesti odottaa sitä kaasuinfrastruktuurin kehittämistä tai kehittymistä, että miten paljon niitä paineistetun kaasun henkilöautoja esimerkiksi tulee, tuleeko raskasta liikennettä ja muuta. Mutta näin niin kuin lyhykäisyydessään voi sanoa, että oikein hyvältä vaikuttaa ja biokaasu on kyllä tämmöinen ihan selkeästi tulevaisuuden polttoaine, että hieno, että ollaan päästy olemaan tämmöisessä projektissa mukana. Mutta tässä ehkä kysyntäpuolesta esitystä, ja nyt voitaisiin tehdä niin, että voidaan ottaa esimerkiksi kysymyksiä aiheesta tai muuta keskustelua. No niin, sinne chattikenttään tulikin jo Luken Järvisen Mikolta pitkä viesti. Voi olla ihan hyvä tämän nauhoituksen vuoksikin, vaikka lukasta tämä nyt ääneen. Eli Maaningan biokaasulaitos, joka on Meteenerin 2009 tekemä laitos, syötteenä naudan lietelanta 3500 tonnia, ylijäämä rehua 300 tonnia ja jatkuva syötteinen reaktori plus jälkikaasuallas. Käsittelyjäännöksessä 15-30% suurempi kasveille käyttökelpoisen ammoniumtypen pitoisuus, energiatuotto 700 megawattia vuodessa, josta 300 laitoksen omaan käyttöön, netto 400 megawattia vuodessa, josta 25-33% sähköä. Entinen 20 kilowatin generaattori uusittiin hiljan 30 kilowatin generaattoriksi, koska tarve välillä suurempaa hetkelliseen energiantuotantoon ja energia käytetään tutkimustilaan. Eli sellainen info, minkälainen laitos on tuolla Maaningalla. Haluatko Mikko jotakin itse kertoa tästä enemmän? Puheenjohtaja, ei nyt välttämättä tarvitse enempää kertoa. No voi ilman muuta, kun saa hetken tämmöiseen. Joo, eli se 2009 on tutkimustarkoitukseen valmistettu pilotti, eli kaksi reaktoria ja jälkikaasuallos. Ja siinä ykkösreaktorissa toki 80-88% sitä biokaasupotentiaalista otetaan talteen, että sen jälkimmäiseen jää vaan sitten se vajaa 20. Eli siinä suhteessa se on ylimitoitettu niin tilatarpeisiin. Ja muutenkin se on tutkimuskäyttöön tehty sen aikaisella tekniikalla, että me ollaan sitä jälkeenpäin tuunattu sitten esimerkiksi tuo uusi generaattori on nyt sitten toisen valmistajan tällä hetkellä. Ja se on tuottanut kyllä paljon tietoa ja tukee kaikkea tätä, mitä tänä päivänä on esitetty. Ja on yksi malli Pohjois-Savossa tällä hetkellä. Ja tuo tieto oli vaan sen takia, kun tuli aikaisemmassa esityksessä se puhe tästä Maaningan laitoksesta, niin laitoin tuohon perusasiat, mutta en halunnut häiritä näitä esityksiä, että laitoin vasta sen jälkeen. Näin, ja tämä taitaa olla siis, olenko ymmärtänyt oikein, ainut tässä maakunnassa tällä hetkellä toimiva tämmöinen biokaasulaitos. Näinhän se Toni julisti tuossa äsken. Joo, kyllä, se, näin se on. 2009 ja nyt on mennyt 12 vuotta, että uskotaan nyt, että näitä lähtee nyt sitten näitä investointeja liikkeelle. Lupaavia merkkejä on ilmassa. Olisiko nyt linjoilla kysyttävää? Chatti on ollut kovin hiljainen koko esitysten ajan, että varmaan niin informatiivisia ja tyhjentäviä esityksiä, että vaikka paljon on porukkaa linjalla, niin tuonne ei paljon kommentteja eikä kysymyksiä ole ilmaantunut.
rohkeasti vaan mikkiä auki ja esittämään kysymystä, jos mielen päällä jotain on. No joo, täällä olisi Sakari Aalto. Kuuluuko? Kyllä kuuluu. Joo, mä olen tästä Ulvilasta ja olen tuossa kuntapolitiikassa mukana ja nyt ihan näiltä alustajilta ja multakin kysyisin, että minkälainen niin kuin kunnan rooli on, että mitä toimenpiteet kunnassa voisi tehdä, että edistäisi ja tukisi, että saadaan näitä investointeja. Että toihan on tietysti sitten, kun sitä kaasu on saatavilla, niin kun kilpailutetaan kuljetuksia, niin siihenhän voidaan laittaa ehdoksi, että käytetään kaasua. Mutta nimenomaan niin kuin tässä, että saataisiin ne investoinnit liikkeelle. Kommentoiko Hannu tuohon? Joo. Joo, no siis juuri näin, että tietysti jos niin kuin mietitään näitä julkisia hankintoja, niin se sitten luo semmoista tietynlaista niin kuin turvaa niin kuin mahdollisuuksia siihen, että sitten voidaan investoida mahdollisesti just esimerkiksi vaikka kaasutankkausasemaan. Ja sitten taas, jos investoidaan kaasutankkausasemaan, niin sitten taas biokaasun tuottajat saa semmoisen signaalin, että nyt sitten me saadaan myytyä biokaasua tankkausasemalle ja sitten tämä luo taas turvaa sitten biokaasun tuottajille. Et jotenkin näkisin silleen, että tässä pitää tehdä niin kuin yhteistuumin näitä investointeja ja mahdollisia esimerkiksi ostosopimuksia tai kilpailutuksia. Et sitten jos ihan selkeästi on kunnassa tai kaupungissa tämmöistä näkökulmaa, että halutaan käyttää biokaasua, niin sitä pitää tuoda sitten ihan reilusti esille ja ilmi ja näin, niin ja sitten yhteistuumin sitten voidaan niin kuin kehitellä just näitä asemainvestointeja ja sen lisäksi sitten myös näitä biokaasulaitosinvestointeja. Mutta Tonilla varmaan löytyy myös tähän näin hyvää kommenttia. Joo, tuo oli hyvä nosto. Ja sitten jos mietitään biokaasun tuotantoa, niin tietysti siinä esimerkiksi niin kuin tonttinäkökulma. Tuossa on tuo lämpö kuvio noussut kanssa esille, että jos siellä on mahdollisuuksia sitten rakentaa se keskusteluyhteys siihen, niin kuin kunnan omistamaan tai pyörittämään alueen lämpökeskukseen, ja että siitä löytyy semmoinen hyvä yhtälö. Sitten yksi hyvä esimerkki on tietysti se, että jos tuossa nousi esille tuo, niin kuin, että yhdyskuntalietteet olisi siellä esimerkiksi mahdollinen syöte, niin sitten kun ne milloinkaan onkaan kilpailutuksessa, niin tavallaan huomioita sitten vaikka tämmöistä niin kuin paikallista käsittelyä tai yritysvaikutusten arviot, että se poikii tavallaan alueelle uutta toimintaa, niin tämä voisi tietysti olla yksi näkökulma sitten, että otettaisiin arvioinnissa huomioon. Ja sitten tämän biokaasuinvestoinnin heijaste sinne, että jos saadaan sitten vaikka sitä biometaania sinne paikallismarkkinoille paikallisesti tuotettua, niin tuossa tietysti yksi näkökulma myös. Joo, minäkin väläytän välillä kamerankin päälle. Eli Tulilan Sari tämän hankkeen koordinaattorina sanoisin, että en tiedä miten siellä Ulvilassa on tähän mennessä, mutta liikkeellehän voi lähteä siitä, että selvitetään se potentiaali ensin, niin kuin meillä on nyt selvitetty tätä potentiaalia. Tämän seurauksena on ihan selkeästi löytynyt ne keskittymät ja sitten kun on sitä laskentaa tehty ja sitä paperilla harjoiteltu, niin sitten siitä on tärkeää pitää puhetta yllä, että se on niin kuin asiana tulee tutummaksi ja ihmiset eri portaissa ja päätöksentekopaikoilla niin kuin alkaa ymmärtää kokonaisuutta. Tänne mä näkisin semmoisena kahtena ihan niin kuin ensimmäisenä keskeisenä asiana. Mutta siellä taitaa olla lisää kysymystä. Kommenttia. Lassi Väänäselle käsi pystyssä. Ole hyvä. Kiitoksia. Eli tuossa Hannu Salminen äsken kertoi, miten kunta voisi osallistua tähän biokaasuasiaan. Ja Hannu kanssa onkin tässä
Pienvuoden puolelta jo käytiin Iisalmen osalta keskusteluja. Ihan vaan niin kuin korostasin sitä kunnan roolia semmoisena positiivisena, myönteisenä, että se lähtökohta on sellainen, kun lähdetään keskustelemaan. Ja ihan liikennöitsijä ja investointipuolen ja hankepuolen suuntaan, että semmoisella tyylillähän tässä on niin kuin edetty ja sielläpä taitaa jotakin lehtikirjoituksia tälläkin päivää olla tästä biokaasuasian mahdollista etenemisestä Iisalmen suuntaan, että Hannu voisi varmaan vielä täydentää, miten me keskustelua ja muuta avattiin ja miten se on edennyt sitten ja tuonne kaavapuolelle myöskin. Kyllä, joo, erinomainen kommentti, kiitokset siitä, ja tosiaan niin joo, siinä Lassin kanssa käytiin keskustelua just tästä julkisen liikenteen hankinnoista ja ollaan sitä pohdittu, että josko sitten mahdollisesti tulevaisuudessa seuraavissa kilpailutuksissa sitten voitaisiin hyödyntää sitä niin kuin alueella mahdollisesti tuotettua biokaasua. Ja tähän sitten tietysti tarvitaan sitä niin kuin biokaasun tuotantoa ja sitten mahdollisuuksia tankata sitten tankkausasemalla. Eli se on erinomaista keskustelua ja tässä ehkä nyt sitten jatketaan keskustelua vielä vähän eteenpäin Lassin kanssa ja tietysti muidenkin toimijoiden kanssa. Ja keskustellaan vielä niin kuin tarkemmin sitten just näistä julkisten hankintojen potentiaalista ynnä muusta. Näin, oliko vastaus tyydyttävä ja haluatko vielä jatkaa kysymystä? No joo, vastaukset oli kyllä ihan tyydyttäviä. Semmoisen jatkokysymyksen vielä, että onko siinä jotain periaatetta, että millainen tämmöinen biokaasulaitoksen niin kuin sijoittuminen sit suhteessa tuohon kaavoitettuun asuinalueeseen, että onko sitä, minkälaiset ohjaukset siihen on olemassa ja minkälaisia käytännön näkökulmia siihen olisi? No, anteeksi, Yskä Taavitsasen tosi on tällä linjalla, niin jos minä tuohon biokaasun tuotantoon, niin tietysti se, että kun puhutaan biomassojen käsittelystä, se aiheuttaa niin kuin sitä logistiikkaa ja sitten puhutaan niin kuin jätevirroista, biojätevirroista, lantajakkeesta, niin se voi aiheuttaa sitten, jos se tulee kovin lähelle asutusta, niin asukkaissa semmoista näkökulmaa, että siinä tullaan niin kuin hajuhaittoja ja muuta, niin tavallaan tietysti se, että se saadaan niin kuin mahdollisimman väljelle tonteille sitten, että ei olla niinkään asutuksen kanssa tekemisessä, niin silloin se varmasti niin kuin etenemiskuvio on selkeämpi. Ja näitä hankkeita, mitä nyt on, niin niitähän on myös sitten tehty esimerkiksi kaatopaikan yhteyteen ja näin, mutta lähtökohtaisesti mahdollisimman väljästi, niin silloin tavallaan se myös luvituksen näkökulmasta, mikä on ihan oleellinen juttu, että se jouhevasti menee eteenpäin, niin saadaan sitten jouhevasti menemään. Ja tietysti sitten aina kun investointia vie eteenpäin, missä vaiheessa se suunnittelu onkaan sitten, niin tärkeätähän se on saada tavallaan se tietynlainen avoimuus sitten sen investointisuunnittelun eteenpäin viennistä, että tavallaan ne ympärillä olevat asukkaat, mitkä nyt lähimpänä on, niin pääsevät niin kuin kasvattamaan ymmärrystä, mistä siinä kokonaisuudessa on kyse, mutta kyllä se niin kuin lähtökohtaisesti mahdollisimman väljälle, että jos puhutaan puolen kilometrin säde, että siinä rupeaa asutusta olemaan, niin se voi olla jo vähän niin kuin liian tiukka yhtälö. Ja kyllähän näistä tietysti, jos mietitään niin kuin sitä käsittelyä sillä biokaasulaitoksella, niin sehän pitää asiallisesti hoitaa ja keskeistähän siinä on se syötepuoli, että se että hoidetaan asiallisesti, jotta siellä päässä ei sitten niitä hajuhaittoja tule. Ja tokihan siinä, kun laitos pyörii ja toimii, niin voi aika ajoin sitten olla jotain
jos vaikka joku kaasu pääsee vaikka ylipainen venttiilin kautta, niin jotta hajupuolta, mutta pääsuuntaisesti kumminkin tämä päälinja, että se on niin kuin puhutaan hajuttomasta toiminnasta. Esimerkkinä otan ehkä semmoinen ääri, nostin tuon Haukivuoren tuossa. Siinähän laitos on aika lailla taajaman kuppeissa, siinä ei pitkä matka ole siihen. Siinä on rautatie ja sitten Jyväskylän Mikkelitie siinä välissä. Sitten on taajama siinä heti, että mitähän mä sanoisin matkaa. Sen voi jokainen vaikka käydä Googlesta kaahtumassa, mutta joitakin satoja metriä siihen taajamaan. Niin, ja sekä sitten lelantajakkeita. Että, ja mitä itse nyt siinä laitoksella on käynyt, niin se hajuhomma siinä nyt ainakin on niin kuin hyvin niin kuin ollut balanssissa. Että siinä otetaan se hallissa vastaan ja on alipaineiset hallit ja muut, niin ja se on järven rannassa vielä tämä biokaasulaitos, että siinä on kohtuullisen lähellä sitten niin kuin ihan taajama, mutta luvituskuviothan on keskeinen ja se hyvä keskusteluyhteys sitten niin kuin päättäviin viranomaisiin, kun viiä investointiprosessia eteenpäin, että se on ainakin sitten, missä tehdään niin kuin yhteistyötä kuntatason kanssa. Hyvä. Ilmeneekö vielä kysyttävää vai annettaisiko puheenvuoro nyt vielä yhteenvedolle ja kommentille Kauhasen Jarille Pohjois-Savon MTK? Joo, kiitoksia. Ja vielä laitumelle. Lehmät on laitumella ja poikukkakin kasvaa tuossa MTK:n taustakuvassa. Ja tosiaan Kauhasen Jari, MTK Pohjois-Savo toiminnanjohtaja, ja meillähän maa- ja metsätiloilla niin on nämä bioraaka-aineiden niin hallinta aika paljon, että tuotetaan pellolla ja metsissä vihreää kasvua, ja meille on tietysti tärkeää, että ne myös niin kuin järkevästi, kestävästi ja taloudellisesti pystytään hyödyntämään, ja nyt on saati erinomaiset esitykset Tonilta ja Hannulta, ja myös kuultiin, että Pohjois-Savossakin niin alkaa myös ihan niin kuin konkreettisesti asiat edetä, ja tämä on silleen myönteinen juttu, että tähän niin kuin biokaasutuotantoon suhtaudutaan niin kuin hyvin laajasti, niin erittäin myönteisesti. Meillä on EU-tason tavoitteet, jotka on linjattu, ja sitten on Suomen kansalliset tavoitteet, ja sitten täällä kun mennään aluetasolle, niin on varmasti niin kuin Pohjois-Savon tavoitteet niin biokaasun osalta, ja myös sitten siellä kuntatasolla niin on omia tavoitteita, ja niiden tavoitteiden tekemiseksi niin on tehty erilaisia ohjelmia, mitä tässäkin mainittiin, tämä biokaasuohjelma, mutta myös on vihreää kasvua ja elvytyspakettia ja muita, joissa on nyt sitten ihan niin kuin rahoitukselliset raamit siihen, että tuetaan näitä biokaasuinvestointeja, ja se varmasti nyt edesauttaa meille niin aika paljon näitä hankkeiden toteuttamisia, että kun tuo Järvisen Mikko tuossa näytti tuo Luke Maaningan niin biokaasulaitoksen, niin tilanne sen jälkeen on mennyt niin kuin positiiviseen, että ne kannattavan toiminnan edellytykset on nyt paranemassa, ja varmaan nämä viimeisimmät päätökset niin tulee edesauttamaan niitä kannattavuuden edellytyksiä, että ehkä tässä Pohjois-Savossa niin kuin tilatasolla ja sitten niin yritystasolla niin on just mietitty, että löytyykö sitä taloudellista kannattavuutta, koska se on ollut se ratkaiseva tekijä, miksi nämä investoinnit ei ole vielä niin kuin lähtenyt laajemmassa mittakaavassa liikkeelle, kun meillä kaikki muut niin kuin edellytykset on olemassa, että meillä on se biopohjainen raaka-aine, on sekä karjanlantaa, on pellolla kasvavaa biopohjasta, ja meillä on myös sitä peltohehtaareitakin, niin sopivalla viljelykierrolla
käytettävissä siihen, että voi osa siitä pellon sadosta tai ylijäämärehusta niin hyödyntää niin biokaasutuotantoa. Ja on myös elintarviketeollisuuden sivuvirtoja ja sitten on myös niin kuin jätehuollon kautta tulevaa biopohjaista massaa. Ja myös sitten meillä on niitä käyttökohteita, niin kuin Hannu tuossa sanoi, eli Pitostie on se meidän valtasuoni ja meillä on paljon sopivan kokoista raskasta liikennettä ja näyttäisi tällä hetkellä, että meidän kannattaisi lähteä niin kuin niistä kohteista, jotka voidaan kannattavasti toteuttaa liikkeelle. Ja niitä uutisia nyt on tällä viikolla myönteisesti oikeasti kuultukin. Ja tämä malli varmasti niin, että ollaan yhdessä edistämässä, että meillä on hyvä asiantuntijaverkosto, tehdään onnistuneita investointeja ja sitten myös tämä myönteinen tiedottaminen ja benchmarkkaus muidenkin alueiden välillä. Ja nostasin sellaisen, että mitä me tästä niin kuin aluetaloudesta, niin niitäkin sivuttiin jo tässä tämän keskustelun ja esitysten yhteydessä, niin meillä on myös erinomaista niin kuin osaamista niin myös tuolla laitospuolella ja tulevaisuudessa niin varmasti myös tämän, niin kuin energialaitosten osalta, että metsäteollisuus vetoisestihan niitä on tehty, mutta tulevaisuudessa niin voidaan myös sitä metalliteollisuuden osaamista niin hyödyntää niin myös täällä biokaasutuotannossa, että siihenkin on varmasti niin kuin tulevaisuudessa mahdollisuuksia ja potentiaalia niin Pohjois-Savossa niin monia muita maakuntia enemmän, kun meillä on hyvin vahva tämä metalliklusteri. Mutta mitä me nyt sitten jatkossa tarvitaan, niin sekä EU että kansalliset että alueelliset päätökset sille tasolle, että nämä investoinnit voi lähteä liikkeelle, tiedotusta, yhteistoimintaa ja myös sitä pioneeritason investoijia, ne, jotka nyt ensimmäisenä lähtee liikkeelle, niin teitä ja heitä seurataan erinomaisen tarkasti ja toivotaan, että he sais nyt niin kuin kaikki sen tuen, mitä sen investoinnin aikaansaamiseksi niin kuin tarvitaan ja että siellä olisi enemmän niitä peukutuksia kuin jarrutuksia, eli että oltaisiin kaikki siinä tukemassa näitä ja myös sitten se paras tietotaso näiden hankkeiden niin edistämiseksi. Ja me Pohjois-Savossa niin kuin jatketaan myös sitä ilmastotiekartta tekemistä, mitä tässä nyt ei ehkä kovin paljon vielä sivuttu, niin siellä aika paljon niin laitetaan toiveita sitten niin kuin uusiutuvien energiaa ja kierrätyksen ympärille maankäytön eri uusiin muotoihin ja niin se tukee myös sitten myös niin kuin yhteiskunnallisesti sitä, että meidän pitää olla näissä asioissa mukana. Ja sitten nostaisin vielä tämä huoltovarmuus, mitä tässä nyt ei ehkä sivuttu, että energia on tärkeä osa huoltovarmuutta ruuan lisäksi ja mitä varmemmin se on meidän omissa käsissä, oma alueen teknologiassa, oma alueen osaamisessa ja raaka-ainepohjassa, niin se luo meille myös sitä huoltovarmuutta. Ja tällä hetkellä meillä on erittäin positiivinen tilanne siinä, että todennäköisesti saadaan niin kuin uutisia myös niistä investointipäätöksistä, että me tarvitaan niitä keskitettyjä laitoksia, joissa on isompi volyymi ja siellä teidän kuntien rooli on merkittävä, mutta myös tarvitaan niitä tilatason laitoksia, jotka on sitten siinä pienemmässä mittakaavassa ja niin ne on niille yksittäisille tiloille ja uskon, että myös nämä tilatason laitokset lähtee nyt liikkeelle. Jos oikein on tulkinnut, niin meillä taitaa olla tällä investointihakukierroksella peräti 3 tilatason laitosta nyt tulossa niin ainakin hakemusvaiheeseen. Eli Mikolle voisi tuossa sanoa, että pikkuhiljaa nämä tavoitteet alkaa niin kuin
realisoitua, ja tuolle Tonille voisi sanoa, että myös se unelma siitä, että se maitoauto tankataan siellä maitotilalla, niin pitkä tie on kuljettu, mutta pikkuhiljaa niin päästään sinne toteutusvaiheeseen. Tässä ehkä niitä ajatuksia, ja toivotaan, että myös tätä kehittämishanketoimintaa aiheen ympärillä pystytään jatkamaan, mitä nyt niin kuin esimerkiksi liiderit olette mahdollistanut, ja Savo-Gro ja kuntien kehittämisyhtiöt, niin tähän varmasti tarvitaan myös sitten jatkoa ja leveitä hartioita tukemaan sitten näitä tulevia investointeja, koska nähtiin, että nuo volyymit, mitä nyt on jo suunniteltu, jostakin pitää lähteä liikkeelle, mutta kyllähän tässä on paljon myös kasvun mahdollisuuksia. Hyvä, sieltä tuli hyviä nostoja Jarilta. Haluaako nyt tähän vaiheeseen vielä Veeka tai Envitech Police lisätä jotain? No, Toni on tässä äänessä. Jari heti tuossa vähän no pallo, mutta totesit tuossa, että unelma elää, niin kyllähän se Jarin kanssa varmaan vuosituhannen vaihteen alusta näitä on jo mietitty. Ja kyllä se kieltämättä nyt, jos se tästä niin kuin liikahtaa eteenpäin, niin semmoinen pitkä ehkä unelmakin sitten, että se lähtisi yleistymään, niin rupesi täyttymään. Ja tuo tosiaan tuo maitoautokuvio, että sitä varmaan silloin jo visioitiin, että jos olisi joku päivä semmoinen, että se maitoauto tankkaisi sekä maidot että kaasut tankkiin, niin sitähän se voisi olla. Tuossa katsottiin tuo kuva sitten, mikä oli tältä kulta uutisoitu, että mielenkiintoista nähdään nyt sitten, kun otetaan tähän vaikka 5 vuotta eteenpäin, että monella tilalla sitä tankataan autoa, että toivehan on, että itse kun tuolla liikkuu sitten niin voisi tiloilla tankata autoa, niin sehän se semmoinen positiivinen näkymä tähän asiaan on, tai sitten kuntakeskuksissa, että verkosto laajenee. Kyllä, juuri näin. Erinomainen oli erinomaisia kommentteja. Tässä on niin kuin tässä puhuttiinkin, niin hyvin paljon positiivista on ilmassa ja hienoa olla mukana näissä hankkeissa, että siinä sitten päästään vähän pienentämään päästöjä ja luomaan sitten investointeja ja työpaikkoja, niin positiivisen kautta lähdetään. Näin juuri. No niin, mainiota. Meillä on vielä hieman lähetysaikaa ja tähteenä etukäteen ilmoitettua lähetysaikaa. Nyt jos olisi vielä linjoilla kysyttävää, niin rohkeasti vaan sieltä kysymyksiä esittämään. Seurakunta vaikenee kuin muuri. Täytyy nyt tässä sitten itse kommentoida, että tätä biokaasuasiaa jo jonkun aikaa ennen tätä hanketta seuranneena jossain määrin ja siitä jonkun verran innostuneena, niin siitä huolimatta kieltämättä minuakin niin kuin yllätti tämä, minkälainen niin kuin kiinnostus tähän asiaan nyt sitten on vyörynyt tämän hankkeenkin aikana esiin, että kyllä sen pinnan alla on kytenyt kyllä kovasti monella suunnalla ja näyttää siltä, että aiheeseen on tosiaan monikin eri taho ollut jo valmiuksissa. Jari ottaisi vielä tähän yhden näkökulman ja kommentin, että niin kuin biokaasu, niin se kiinnostus on koska se tällä hetkellä näyttää, että siinä on erittäin niin kuin se myönteinen suhtautuminen, niin kuin verrataan vaikka sitten sähkö teknologiaa autoissa ja niin muissa työkoneissa, niin tietysti meillä voi olla Pohjois-Savossa myös akkuteknologiaa, vaikka niin kuin mitä Varkaudessa harjoiteltiin, että
todennäköisesti voisi vaikka lähteä vielä käyntiinkin, mutta se akku tai sähköteknologian hyödyntäminen niin harvaan asutulla alueella niin on haastavampaa kuin esimerkiksi tähän tämä kaasuteknologia ja sitten esimerkiksi se, että pystyttäisiin hyödyntämään niin olemassa oleva henkilöautokanta konvertoimalla kaasulle, niin se voi olla ympäristön ja talouden kannalta ja useamman ihmisen kukkarollekin sopivampi ratkaisu. Ja sitten pitää muistaa, että energiapolitiikka on myös niin kuin aika iso valtapolitiikan juttu maailmalla, että Kiina hallitsee tällä hetkellä esimerkiksi niistä alkkumineraaleista yli 75%, niin se on maailmanpolitiikan vallan välinekin jatkossa, ja sen takia meidän olisi tärkeää, että me oltaisiin niin kuin niistä vallan kiistakapuloista mahdollisimman riippumattomia, niin siksi meillä pitäisi olla myös tätä omaa energiatuotantoa. Ja sanon tähän vielä, että vaikka nämä ilmasto- ja ympäristökysymykset on nyt niin kuin pinnalla, niin kyllä tuo turve on meille sellainen energiavara, josta olisi pitänyt ottaa pitempi siirtymäkausi, niin vaikka se nyt niin kuin poliittisilla päätöksillä näin tehtiinkin, niin siinä me tarvittaisiin niin kuin pitempi siirtymäjuttu. Se olisi ollut meille tosi tärkeä, mutta tämä biokaasu ja sen tekeminen niin voi mahdollistaa, että esimerkiksi ne kuivikkeet jatkossa, joita nyt on turpeen kautta ja kasvualusta, niin voi tulla biokaasutuotannon sivutuotteena, kun separoidaan ja jälkikäsitellään niitä, että haetaan myös sitä uutta tekniikkaa, mutta ne volyymit pitää olla sitten ihan niin kuin eri luokkaa. Niin tämmöisiä havaintoja, kommentteja vielä, että me tarvitaan myös sinne ravinnekierrätykseen, jota tässä nyt ei hirveästi eikä ole vielä pystytty tutkimaan, eikä sitä taloudellista juttua ja myös niitä korvaavia tuotteita, niin voidaan saada yhdistelmällä biokaasutuotantoa, separointia ja näiden jälkikäsittelyä, niin siitä voi olla meille myös muutakin hyötyä aluetaloudessa. No niin, Antti kommentoi. Joo, komppaan Jarin viimeistä kommenttia, että tuosta turpeesta kun on jouduttu luopumaan, niin kyllä varmaan niin kuin tämä peltobiomassojen hyödyntäminen on myös semmoinen niin kuin varautumisasia siinä mielessä, että ainakin niillä alueilla, niin kuin Keski-Savon alueella, missä peltoa on jonkun verran reservissä tai käytettävissä ehkä energiantuotantoonkin, toki niillä niin kuin reunaehdoilla, että se ei ole kotieläinten, tuotantoeläinten suusta pois se biomassa, mutta että jos sitä pystytään peltoja tehokkaasti ja järkevästi ja hyödyllisesti käyttämään, niin se pitää myös pellot niin kuin paremmassa tuotantokunnossa, kun ne on niin kuin oikeasti tehokkaassa viljelyssä ja siinä pystytään sitten niin kuin turvaamaan sitä omaa energiahuoltoa ja toivottavasti tämä on sitten niin kuin mahdollistaa meille myös isompia hankkeita, jos ajatellaan mitä Taavitsaisen Toni sanoi sillä alkuvaiheessa, että se suurin potentiaali on siellä pelloissa, että saataisiin kiinni semmoisista hankkeista, jotka nojaa tällekin puolelle vahvasti silloin, kun siihen on järkevää mahdollisuutta. Näin, kiitos kommentista. Nouseeko vielä käsiä pystyyn tai ilmaantuu kommentoitavaa? Siinä tapauksessa vaikuttaa siltä, että kansa on tyytyväinen kuulemaansa ja mielii jo muihin töihin. Lopetellaan lähetys ja mä laitan tästä nauhoituksen pois.